sohvan sohva palasi takaisin ruutuun ja vieraanani on itse somevaikuttaja, mielipiteitä jakava Tömöykky eli Tuomo Korhonen. Tervetuloa. Kiitos. Boom. Hei jäbä, sä oot tuolla sosiaalisessa mediassa aika aktiivisena pyörin nyt jo pidemmänkin aikaa. Ja siis oikeasti pidemmän aikaa, koska moni ei varmaan tiedä sitä sun taustaa, että sä oot aikanaan tubettanut aika ahkerasti Broidis kanssa, teillä on oma kanava. Joo, niin jo. Kerro siitä ihan, siitä niistä ajoista. Siis tää tavallaan ihmiset kun olettaa, että nyt joku tämmönen wannabe bodari tuli yhtäkkiä nyt tänne nettiin ja rupes touhuamaan. Otetaan toi kamera. Se on vähän vinossa. Niin, mä häiritsee ihan hirveesti. Noniin, onks se parempi? Noniin, ihan kauheasti häiritsee. Niin, kato, moni varmaan niinku ajattelin, että kukahan tääkin tyyppi on, joka nyt haluu niinku laittaa videoita ulos ja pakottaa itseensä täällä sosiaalisessa mediassa, mutta tämähän ei pidä paikkaansa. Teillä on aikanaan ollut siis Broidis kanssa Tube-kanava, niin? Ja onko teillä vieläkin? On, mutta se ei ole niin aktiivista. Ei ole enää. Me ollaan yritetty silloin tällä jotain tehdä sen, mutta nythän me tehtiin Broidin kanssa diili. Mähän tein pikku Broidista vähän niin kuin se alkaa kumminkin lähenee jo täysikää. Ja sit se on silloin se, että kun se on ollut huipussaan joskus itse YouTubessa, pelistriimaamiselle kaiken, niin sillä on hirveästi kontakteja ja lähteitä. Aivan. Ja se tietää näistä kaikista sponsoroineista ja muista. Aivan, joo. Niin me tehtiin eilen oikeesti ihan mä sanoin Broidille, tuli idea vaan, kun mä olin siis mun suihkussa, mä olin silleen, ei jumalauta, että mun Broidi oikeesti, se saa niin helvetisti asioita aikaiseksi. Niin mä olin silleen, että se on kumminkin mun editaattori, se editoi mun kaikki videot ja tälleen. Siis. Mun ei tarvitse itse kantaa niistä, että jotkut videot mä editoin itse, mutta niin kuin se, että se sanokin sitä, että sen täytyy jossain vaiheessa vähän niin kuin näyttää mulle koneella se editoin. Siis voitko kuvitella, että mä oon editoin kaikki mun videot niin puhelimella. Nää kaikki vuodet. Okei. Niin. No mut hei, kyllä puhelimissakin on ihan vissiin aika hyvät editointi. On, ja mä oon ostanutkin niitä editointia. Joo, aivan, joo. Et no mut kumminkin laitettiin mustaa valkoisella. Mä sanoin Broidille, että haluatko sä ryhtyä mun manageriksi. Eli sitten teillä on tavallaan nyt niinku ihan tämmönen virallisestikin niinku yhteistyösoppari nyt meneillään. Niin, palatakseni vielä siihen teidän kanavaan, niin teillä oli silloin aktiiviaikoinaan, kun te teitte aika paljon yhteisiä juttuja, ja sitten Broidis teki paljon niitä pelistriimoja, niin aika paljon katsoja ja tilaajakin kanavalla. Oli joo. Paljon teillä on parhaimmillaan ollut? Oli meillä sielläkin jotain, melkein 10 000. Ei niin paljon. Näyttökertojahan meillä oli paljon, ei meillä tilaajia mitään älyttömiä määrissä. Se ei aina mene yksi yhteen ei, kyllä. Ei. Joo. Et meillä oli niin kuin puhutaan, että tilaajia oli jotain lähelle yhtä koota niin kuin tonni. Mutta siis meillä oli näyttökertoja hirveästi. Siis, 10 000. Joo. Meistähän niinku kirjoitettiin kaiken näköistä. Joo, te vähän herätitte huomioon. Mutta se oli vielä aikaa ennen kehorakennusta. Eikö ollut? Ei, oliko se silloin jo bodassa? Se oli itse asiassa sitä aikaa. Se alkoi olemaan vähän ennen, kun mä menin kilpailemaan. Eli se oli 2015. Joo. Niin, siis sä oot bodaillut tässä varmaan koko ikäsi. Sulla on jotain urheilutaustaakin muissa lajeissa? On. Kerro vähän, että miten sä oot niinku aikanaan ajautunut urheilun pariin? Mun lähti se siitä, että kun mä olin kamppailulajeista kiinnostunut niin paljon, mutta mun äitihän ei suostunut ikinä laittaa mun mihinkään kamppailulajeihin, kun mä olin muutenkin sellainen tappelupukari. No. Ja sit se, että mulla oli vähän se, että kun mä harrastin jotain lajia, niin se oli viikko kaksi ja mä halusin pois siitä ja mua kiinnosti jo joku uusi laji. Okay. Että mulla on ollut sellainen vähän intohimo, että mä haluan kaikkea niinku. Mä olin niinku kamppailulajeista, että mulla Bruce Lee oli semmonen mun suuri vaikuttaja. Mistä se sitten niinku lähti se treenaaminen, että mä haluan samalla tommosen kropan kuin Bruce Leellä ja tälleen. Ja sehän on jännittävää, että moni kehorakentaja, niinku Jenkeis varsinkin, niin ihanoi vieläkin Bruce Leen niinku latseja. Kyllä. Siipejä. Dorian Yates jopa maininnut tästä Bruce Leen forkuista ja maininnut, että sillä on niinku aikanaan niinku siihen painoon ja kokoon nähden ihan uskomattomat forkut ja latsit ollut.
Mullahan meni, mä muistan, mulla meni ne treenaamiset niin älyttömäksi. Mä muistan sen, että mä parhaimmillaan pystyin punnertaa jopa melkein 300 punnerusta putkeen. Joo. Ja pää, muahan niinku itse... Siis ihan niinku omalla painolla. Joo, omalla painolla. Ja mä muistan, se on hullu mä. On. Intissäkin mä muistan sen, kun kaverit oli tuvassa ja ne oli silleen, että hei, yksi kaveri soitti sen friendille. Ja sanoi, tässä on oikeesti yksi jätkä, mikä on ihan kuin sinä. Niin. Että se sanotaan Rambox täällä. Se oli silleen, sanoi mulle, Rambo, monta punnerusta on mennyt. Sitten mä olin, että no nyt tässä on menossa toinen kierros parin sadan punneruksi. Muut katsoi, että vittu mikä hullu toi on. Mutta sulla, siis, sulla on selkeästi sellainen intohimo aina ollut tekemiseen, on siis ollut urheilu. Ja sitten jossain vaiheessa, oliko se intin jälkeen, kun se sitten punttien pariin siirryit, vai oliko se jo tavallaan se mukana? Se oli, siis mulla oli intissä se oli oikeasti se treenaaminen. Mä muistan, kun muut meni sodeen pullaa syömään, niin mä menin saman tien, kun alkoi iltavapaat. Mä oikeasti treenasin melkein 4 tuntia sama, salilla. Sama, itse kanssa menin heti iltavapailta niin salille, hoidettiin treenit vekeen ja sit tavallaan pystyi ottaa chillisti siinä. Ja sit oli se, mikä se oli se ilta, se mikä oli aina niin kuin kutsuttiin, että piti niin kuin... Iltavahvari. Iltavahvari. Niin, mähän meilasin sieltä monet kerrat myöhästi, kun mä tulin salilta. Mutta siitä ei voinut olla kukaan vihanen ainakaan noista skappareista, koska tavallaan kaveri, joka huolehtii kondiksestaan, niin... Meillä oli skappari kohdasti no, vähän. No, ja se oli niin kaiken huippu, kun skapparit tulee itse kysyä multa, että hei, miten mä saisin tätä lihasta? Joo. Sitten mä olin sieltä, että mitä hemmettiä, te huudatte mulle ja olette mulle ihan muuta mistä. Joo, kai se on se rooli. Niin. Että ollaan siinä kaikkien nähden semmoinen armeijan kova ylempi niin. Herra ja sitten tavallaan kun... irtaudutaan siitä ja sitten tullaan henkilökohtaisesti juttelemaan, niin sitten ollaankin ihan mukavia ihmisiä. Niin. Että kyllä, kyllä mä veikkaan, että siinä on se kaksi puolta, mitä näilläkin skappareilla on. Että mulla kävi ihan sama, että mun muutama skappari, niin oltiin jossain illallisella, tai siis niin syömässä jossain, olikohan iltapala, niin joku skappari, niin niitä korkeampia niin kuin kessuja, olisiko ollut joku kapteeni, niin kans harrasti kuntosalia ja näki, että mä olin käynyt salia, niin tuli istua siihen mun pöytään, mä istuin. Ja sit siellä oli alikessujen ja koksujen pöytä, niin ne kaikki katsoi, mitä toi kapteeni menee ton alokkaan pöytään istumaan, ja ne juttelee siellä keskenään, ne oli hämmästyneet siitä. Niin. Sitä vaan kiinnosti jotain, että ei vitsi, että pitäisi saada niinku, jotenkin niinku parempiin jalkoihin jotain. Sitten kysy vaan ihan multa, sit eihän mä silloin ollut mitenkään asiantuntijalajissa, mutta se, kun sulla on vähänkin muskeleita, niin kyllähän nyt oletetaan, että jotain sä tiedät asiasta. Ja se on armeijassa se on kyllä hassua tommonen, että... Mites, mun on pakko kysyä sulta sen verran keskeltä sun juttu, että mitäs sulla, että oli leirit? Mm. Reinoisit sä leireilläkin? Meillä oli tosi vähän niitä leirejä. Mä olin Hangon rannikkopatteristossa ja meillä oli sellainen Russarion linnake, missä meidän se tavallaan se asemapaikka oli. Ja me oltiin koko aika tavallaan niin kuin siellä, se oli se valmiuslinnake. Meillä oli muistaakseni yksi ainoa leiri koko sen alokasajan aikana, se alokasleiri. Niin se kesti sen 5 päivää ja en mä siinä aikana kyllä, ei tullut mieleen sitten. Meillähän oli niitä ihmisiä. Mut jos niitä oli paljon, niin joo, missä sä olit? Mä olin Hyrylän ilmatorjuntarykmentissä, sitä viimeistä erää, mikä sitten lopetti siellä. Niin sitä ei ole enää ole sitä... Ei, ampumarata siellä mun mielestä on, että siellä käy niin kuin nää... ammuntaharrastelijat, niin käy ammuskeleen, mutta se, mä muistan sen, kun... Treenasitko sen leireille? Meillä oli semmoinen linkki, semmoinen auto, yhteysauto. Joo. Ja siellä piti olla mukana aina niin kuin dieseliä. Joo. Ja mä aina varauduin silleen, että silloin kun mä tiesin, että niissä dieselikanistereissa on dieseli, mä reenasin niille. Dieselikanistereissa. Vittu mikä Eye of the Tiger meininki. Punneruksia, leukoja, ihan kaikkea. Mä muistan, kun mulle tuli yksi luutnantti siellä leirillä, niin se tuli mulle, että joo, että tota nyt yli jotain, että oot kovassa kunnossa, että oot sitä... Kyykkäät se paljon. Sitten mä sanoin, no en mä nyt toi, että mulla naksahti kato intis aika pahasti polvessa prässissä. Okei. Okay. Mä vedin isoilla romuilla ja pitkää toistoa, niin sit jotenkin rasahti. Joo. Ja sit mä olin silleen, että en mä nyt tee, että nyt on vähän pitänyt olla tauko. No kaikkihan kyykkää. Sitten mä muistan, ottiks ne kanisterit ite käteen ja siihen alkoi vetää kyykkisarjaa. Silloin oli sama asenne kuin sulla. Toi on kyllä hyvä. Mä arvostan tuommoista, että niin kun oli paikka tai aika
oltiin missä tahansa, niin aina pitää olla se hetki, että pystyy vähän jumppailemaan jotain. Se pitää se mielenterveyden hyvänä. Niin pitää. Mä muistan sen verran sanoa vielä siitä skapparista. Mä muistan se aina, niin, kun se oli meidän niin kuin semmoinen oma luti, mikä meidät koulutti siihen tehtävään. Ja se oli oikeasti, mä voin sanoa, että se oli välillä ihan persreikä se äijä. Se oli hyvä, kun mä olin Intistä vapaalla ja mä olin jumbossa. Joo. Ja armeijahan vaatteet pitää olla oikeasti särmästi, vaikka sais vapaa jalki. Mulla oli takki auki. Mä olin ottanut jonkun, tietysti mulla oli semmonen hirveä melkein Lapin leukkutyyli. Ja siinä kaikkien nähden, ja mä kuori omenaa. Ja se tulee mua vastaan, se skappari. Se, nyt jumalauta ne vaatteet särmästi. Siinä oli kyllä näkyy varmaan jävälle. Miten sattuikin. Niin. Hyvä tuuri. No joo, siis... missä vaiheessa toi bodaus nyt meni sit sille kantille, että sua rupesi kiinnostaa se kilpailu, koska 2016 oli sun debyyttikisa. Eikö sä käynyt karsinnat? Joo. Oliks ne Oulussa? Jyväskylässä sä kävit. Jyväskylän karsinnat. Ja siitä sitten oli Lahden SM-kisat. Joo. Niin miten tää prosessi niin kun lähti? No se lähti siitä, että mä 2015 niin mä olin aloittanut niinku semmoisen kunnon oikeasti dietin. Joo. Ja sehän, niinku, sehän pyöri koko vuoden, koska mulla kuusi se dietti yhdessä välissä, mulla tuli salmonellat ja kaikki ai siinä saakeli välissä. Ja mähän pääsin siihen tavoitepainoon salmonellalla todellakin. Okei, okay. No joo, mut, niin kuin kaikki tulee ulos. Mut sitten kun tiedät, kun sulla tuli taas se niin kuin himo, että sä pystyt syömään, vaikka mä dietissä pysyinkin. Joo. Niin sit se lähti nousuun jonkun verran, niin sitten mä yritin taas taistella sen painon kanssa. Mulla oli tavoite se silloin 2015, että mä pääsisin painoon 87, missä koossa mä oon ollut, kun mä Intistä tullut ensimmäiselle lomille. 87 joo, kiloa. 87. Okay. Ja mä pääsin siihen, mä muistan, mä olin aika tikissä niin kuin, miettii, ettei ollut mitään muut lisäravinteet käytössä. Niin mä pääsin ja mä muistan, mä menin siinä yhtenä aamuna, mä mietin edeltävänä iltana, että voisiko jumalauta nyt ihan oikeesti tulla se tavoitepaino, että mä pääsin tästä. Tiedätkö, kun melkein vuoden oot ollut dietille. Ja 20, kun miettii, että jotkuthan saa pudotettua tosi nopeasti, mulla on mun kroppa vähän sellainen oli siihen aikaan, että mulla oli tosi vaikea saada tippumaan sitä painoa. Se on yleensä eka tietit sellaisia, että se taistelee sen rasvan kanssa tosi paljon. Joo. Ei tarvitse millään luovuttaa sitä. Ja se baby fatti tavallaan niin, on se niin, on, niin on, niin on. 25 kiloa, mä tiputin painoa. Wow. Ja sehän oli hyvä, kun mä menin siihen vaalle silloin, mä olin silleen, että seuraavana aamuna, että mun muistaakseni mä edeltävänä iltana mä mietin, että voisiko jumalauta olla se tavoitepaino, että mä oikeesti saisin lopetettua meidän vaalle 86,1. Se putosi niinkin hyvistä alle, joo. Ja sä olit ollut pitkään dietillä, mutta oliks tää nyt se, mikä ei ollut se itse kisadietti? Tää oli siis se... Tää ei ollut itse kisadietti, ei. Ihan testidietti. Joo, tää oli testidietti ja mä olin treenannut 2014, jos mä en nyt ihan väärin muista, aukes powerfitti. Joo. Ja 2015 oli silleen, että mä olin treenannut jo vuoden sillä salilla. Joo. Ja tää näki tää omistaja, tää Jarkko Mihalov, niin se näki oikeesti, että kuinka kovasti ikismä on. Ja monihan kysyi sieltä koko ajan, että tähtäätkö kisoa? Joo, joo, en, että mun oma tavoite tällainen. Niin kuin kaveri dietillä ja tekee tosi säännöllistä treeni. Niin sit se heitti mulle, että hei ihan oikeesti, että kun katsoit sun kuntoa. Niin. Ne kisaa ensi vuonna. Pidä kunto siistinä. Nyt vaan vähän niinku ehkä nostata kaloreita enemmän. Kova treeni, joo. Siitä se sitten niinku käytännössä se dietti vielä jatkuu. Se on vähän kuin Jarkon niinku tämmönen idea tai pikkasen puski sua sille kisaamismentaliteettiin, että lähde kisaan. Ja sitten sulla tietysti se 2016 niin keväällä alko sitten kisadietti. No mulla oli periaatteessa... Mulla vai se oli niin lyhyt vielä se? Eikö se ollut vähän lyhyempi se sun koko prosessi? Oli ja sitten kun mulla oli se, että mä olin käytännössä, niin mä mainostinkin jossain, että mä olin periaatteessa... Voi sanoa, että mulla oli yhdessä vaiheessa vähän plussaa kalorit, mutta mähän niinku periaatteessa olin 2 vuotta periaatteessa niin melkein ollut dietin. Joo. Niin kyllä mä sanon sen, että siinä missä suhteessa mä sillä hetkellä olin ja tälleen näin, niin kyllä siinä oli oikeasti se niinku kävi kovilla. Joo, varmasti. Et. No sitten ne kisat tuli karsinnoissa, miten sulla kävi silloin karsinnoissa Jyväskylässä? Oliko sä finaalissa? Joo, siis mä olin toplinerissa, niin mä olin viides. Viides.
Ja mites sieltä, se ei ihan mennyt putkeen kuitenkaan, yes. Oliko se viimeistellyt vai oliko jotenkin, että keho ei sitten tuon rajun dietin kautta, jos mä, niin, jos se oli ihan lattea ja tyhjä, eikö se ollut silleen se kunto? Oli ihan, sen mä voin sanoa ihan rehellisesti, mitkä kaikki siihen vaikutti ihan oikeesti. Että se, mitä mä olin edellisen tämän naisen kakenen kanssa yhdessä, joka tuli avioerot ja muut, niin se oli niinku mun kanssa mun huoltajana, että se oli ja tollainen, ja mulla oli pinna kiristyi ihan helvetisti siitä, että hänen piti lähteä sen saman illan aikana, niin hänen piti lähteä ryyppäämään sinne hotelliin. Ja mä sanoin sille, että hei jumalauta ihan oikeesti, että sä oot mun huoltaja. Kyllä mä oon huomenna kondiksessa. Ja siis tää niinku perjantaina, puntarin jälkeen. Joo. Ai. Ja mullahan kiristyi pinna. Ja tiedätkö kaikki stressihormonit, Totta kai. Siinä oli kaikkea muutkin konfliktia. Se varmaan oli osa, mikä keräs, kun mä huomasin sen, että oli... Ei pysty hyvä keskittyä. Joo, ja siis mä huomasin Lahden niinku kondiksesta, että oli nestettä kertynyt aika helvetisti niinku kroppaa. Ja sit se, että kun ties, että pääs siinäkin finaaliin siellä päkkärillä, niin sit jotenkin oli sille, että pakko vähän jotain suklaapatukkaa ja tämmöstä, ja sit taas nestäytyi vielä. Mä veikkaan, että siinä oli just tää moni tekijä, että semmonen fokus puuttu siitä, kun joutui miettimään, että onkohan nyt mulla huoltajaa ollenkaan siellä paikan päällä ja pystyykö se jeesiin, ja sitten tietysti semmonen yleishermostuneisuuskin vaikuttaa. Kroppa on, moni ei tajua sitä, kuin kroppa on niin herkillä tossa, kun sullakin varsinkin, kun on tosi pitkään tuommoista niin kuin menty venytetty sitä kuntoa sinne 2 vuotta melkein, niin keho on semmoinen, että se yksikin niin kuin suurin piirtein väärä asento maatessa niin saattaa aiheuttaa niin kuin kauhean nesteturvotuksen ja tämmöiset pienet asiat, niin ne voi olla herkässä kropassa niin massiivisia muutoksia. Se voi olla niin kuin, monihan just noissa, kun on 2-päiväiset tuo Mr. Olympia-kisat, niin niissä saattaa olla silleen, että se perjantaiseen alkukarsinta, niin saattaa olla ihan nesteisiä ne jätkät. Ja sitten lauantain finaaleissa, niin ne onkin ihan superkuivia. Siinä voi olla hyvinkin nopeita muutoksia. Ja siis ihan semmosia, niin kuin, että se näyttää todella pehmeältä perjantaina ja superkireältä lauantaina tai toisinpäin. Et siis se on hyvin, hyvin, hyvin pienestä kiinni toi. Tai sitten on semmosia kroppia, joilla ei tapahdu mitään muutosta. Et se on vähän yksilöllistä sekin, että mut kyllä mä itse olen se huomannut, että mitä vanhemmaskin tulee, niin sitä herkemmäksi kroppa menee niille muutoksille. Että nuorempana ei ihan niin, mutta kyllä se varmasti on ollut iso tekijä tossa noin. Sä olit sitten siellä Lahdessa, niin... Sä olit finaalissa siellä? Olipa finaalissa, joo. Kuudes oli. Sen oikeesti senhän näkee... Alle 90, eikö? Joo. Ja senhän näkee niin kuin siinä oikeesti videollakin sen, että... mulle sanoi vielä Jarko, vaimo sanoi mulle, että olisit nyt vähän mieluummin oikeesti ollut silleen, että hymyilyt tai jotain. Se mulla oli pokaali kädessä ja pää alhaalla ja otti niin päähän. Totta kai. Et siellähän tuli päkkärille, tosi monella oli veikkaus, vaikka mun vapari ei ollut kummonen. Mutta se, että sekin, että me lähdettiin sitä vaparia vähän liikaa muuttaa, niin kuin että Maija halusi jeesaa mua johonkin. Niin lähdettiin sen kanssa vähän liikaa sitä fiksaamaan. Ja se oli oliko se viikkoa ennen kisoja. Ja mä en oikein niin hirveästi siihen päässyt messiin. Tuli siinä muutoksia vähän liikaa? Siinä tuli vähän liikaa. Ja sen näkee kyllä siinä Lahden niin kuin vaparissa, että kun mä teen sen, että siinä on jotenkin sellainen pieni jäätyminen tulee jossain. Ja varsinkin jos noin loppuvaiheessa tehdään massiivisia muutoksia, niin sä oot niin koomassa, että hyvä kun sä niin kuin... Jos joku sanoo 2 lausetta, niin se eka lauseen vielä muistat tokansa ja unohdat. Että se niin kun, sä alat olla niin jo, tiedätkö sä, vähillä hiilareilla ja koomassa ja elimistö on niin rasittunut siinä, että sitten tommosia muutoksia kun tehdään hyvin lähellä kisaa, niin ei välttämättä mene sitten selkärankaan. Että sit se joutuu miettimään niitä ja sitten se ehkä sekin jopa aiheuttaa sitten, että siinä voi olla sun epävarmoja liikkeitä ja se sitten niin kun heijastuu siihen esitykseen. Niin. Kyllä niin kuin toikin, ja sit se oli niin kuin älytön, mikä meni älyttömäksi, että mulla oli sit jeesimässä siinä kaveri,
sitten siinä, että mä sain, pääsin tavoitepainoon ja sain sen kondiksen niin kuin hyväksi. Mutta sitten mun nostatettiin vähän liikaa kaloreita ja mun kroppas kävi semmoinen jonkinasteinen ketjureaktio, että se yhtäkkiä se mun paino nouski ylös. Ja mä olin illalla vaalla silleen, että ei jumalauta, että paino on tyyliin. Mulla oli jotain... Mulla oli silloin, kun mä puntarille menin, niin oliko se... Mitäköhän se olisi ollut? 88,9 tai jotain. Okay. Mut niinku se, että kun mä menin illalla, mä en muista, kävin illalla tsekkaamassa vähän sitä, katoin, ettei hirveästi nousisi, niin se oli jotain yli 90 tai jotain. Okay. Ja aamulla, niin, mikä oli floppi oikeasti, mä en saanut yöllä edes kunnolla nukuttua, meni aamulla vaan 94. Miten se voi nousta sitten noin mä olin paljon silleen niin, että ei jumalauta, mä soitin sille kaverille ihan kileissä. Mä olin silleen, että niin, hei nyt jumalauta ihan oikeasti, että nyt on niin kuin, ei ollut todellakaan hyvä toi. Tokihan mä pyysin anteeksi, että eihän se voinut tietää, miten mun kroppa reagoi. Niin. Mut sitten, mitä siinä kävi, niin jouduin, niin kun mä vedin C-vitamiinia hirveästi ja totta kai siinä oli vähän muitakin apuvälineet pikkasen jeesimässä. Ja se, että mä jouduin, mä yhden kahvikuplissa sanoin, että kun mä kysyin, että kai mä nyt kahvia voi juoda, mulla on kahvihenkireikä aina ollut. Sanoin, yhden kupin ja tyyli käyt solkussa mitä tahansa, että sä saat sen painon. Siis tää lauantaina? Joo, oli. Niin, joo, niin, illalla siis... oli punnitus. Joo. Ja mä kävin mä menin solkkuun, mä olin solkus 45 minuuttia. Sitten mä menin saunaa, mä olin saunassa melkein tunnin. No mulla oli 24 tuntia syömättä ja juomatta. Ei hemmetti. Ja... No siis, oliko se silleen, kun sä aamulla lauantaina heräsit, niin se kunto oli niinku, se ei ollut kiristynyt vaan. Siis silleen, että sä, yleensähän uni toimii hyvänä diureettina, että sä tavallaan niinku tyhjenet ja sun iho, tavallaan se ihon pinta neste lähtee pois yön aikana, että sä oot aamulla ihan letkuilla, niin sulle ei tavallaan tätä tapahtunut. Ei, että jonkun verran oli sitä nestettä kertynyt pintaan. Mutta se, että sitten kun mä oikeasti kävin siellä saunassa, sehän on se yksi videokin, missä sitten mä sitä, onks mä kuvannut sitä Lahden kisaa ennen kisoja ja jälleen, niin siinä näkee, kun mä kuvaan pakkiinkin, kun mulla on niinku vatsalihakset ihan suonilla. Eli siis se tyhjeni, onneksi sä tyhjenit siitä ihon pinnalta, koska useastihan, jos sitten on mukana jotain diureetteja, niin se voi olla silleen, että se tyhjentää myös niin kuin elimistöstä sitä ja lihaksen sieltä niin kuin solusta sitä nestettä pois. Mm-hmm. Ja useastihan se suurin virhe ja ongelma on se, että halutaan se kuiva iho tai kuiva pinta niin kuin tähän iholle, niin se myös tyhjentää sua. Eli tavallaan niin kuin sä et saa sitä pumppia sit siellä takahuoneessa, ja sä et saa sitä täyttää niin kuin luukkia lihaksille, vaan se on vähän silleen niin kuin, se on semmoinen kaksiteräinen miekka, että uskaltaako tyhjentää tavallaan niin kuin kuivattaa itseensä riittävästi, kuitenkaan menettämättä sitä lihaspainetta. Niin, sitten taas tavallaan niin kuin toisinpäin, että pystytäänkö se lihaspaine pitämään ja samalla pysymään se kuiva iho. Siinä on, että tavallaan se on semmoinen oppimisjuttu, että kroppa toimii tietyllä ihmisellä tietyllä tavalla, että mitä sitten syödään illalla, kuinka paljon vettä juodaan. Aina pitäisi jonkin verran vettä juoda kuitenkin, että se joissain tapauksissa just se veden täysin leikkaaminen pois, niin voi aiheuttaa sinne elimistöön semmoisen shokin, että se kerää sitä nestettä, mitä siellä itsessään on. Se päästään sen sieltä solusta tuohon iholle. Koska siellä lihaksessahan on sitä nestettä, mutta nämä on semmoisia asioita, että ei näitä voi etukäteen tietää. Ei, nämä tilanteet tulee niin kuin sanoit, että yhtäkkiä vaan, että Mimmi sanoi, että mä lähden dokaan. Ja sitten ihan oikeasti, jos sä oot huoltaja, niin et sä nyt jumalauta lähde ryyppäämään. Ja toiseksi se, että ei tää tosin ole mikään, tämmöistä on tapahtunut isommiskin piireissä, mä tiedän näitä tapauksia, että on niin kovatasoisia kisaajia ja lähtenyt kaveri huoltaan ja sitten ei näkynyt enää missään, jäänyt sille tielleen. Että onneksi useasti on kaverit, jotka jeesii, niin. Että sitten jos nyt huoltaja katoaa mystisesti jonnekin. Mutta tässä oli kato vielä se, että mulla ei ollut messissä ketään muuta. No just näin, totta kai. Että sä nyt osaa olettaa tuolla. Ei, että toi ihan niin, että niinku, mua harmitti, että ketä oli mulla huoltaja, Alexander, mun frendi, niin se lähti just, oliko se Turkkiin sinä päivänä. Okei. Niin mua harmitti, että se sanoi, että se olisi halunnut mun lähteä mun huoltajaksi.
niin kyllähän mä nyt toisin, sehän oli semmoinen tsemppari perselle potkia, se katto tarkkaan, mitä mä oikeasti syön. Et ei, se oli monta kertaa niin Jyväskylässä, kun mä olin jotain, että vitsi tekisit on, sä et jumalauta syö sitä. Tämmönen niin oikeasti, että se, niin se oli mun mielestä hyvä, mutta kun toi mä muistan päkkärilläkin, kun oli se eksän kanssa, kun se koko aika kaikkea niin piikitteli ja hössötti ja kaikkea, ja mua niin kiristi vaan pinnaa entisestä. Se pitäisi tavallaan sua vaan saada silleen calm down, että makas siinä, jalat ylös, mä tuon sulle vettä, oot siinä nyt ainakin puoli tuntia, sit pikkuhiljaa jotain sipsiä ja suklaata ja rupeat pumppailla. Niin, sit sulla tulee semmonen varma olo, kun toinen huolehtii susta. Niin, sitä se, silleen se pitäisi olla. Että on niin, että nyt kun noustaan ylös ja laitetaan poseeriä, pikkuhiljaa ruvetaan taputtelemaan niin, siihen niin, ja jupaillaan mukavia siinä. Tiedätkö, että sulla tulee semmonen hyvä fiilis tavallaan niin, siitä tekemisestä, eikä just viedään se stressi ja jännitys, koitetaan saada se pois, mutta ei se vee aina niinku oppikirja mukaan näe. Että... Kyllähän se, niinku, siis sen mä sanon, että se oli tietyllä tavalla, niinku, että se veti sen päkkärillä sen niinku huolitsija homma muuten ihan hemmetin hyvin. Että kyllä kaikki öljyt ja joo, totta kai niinku teknisesti. Joo, teknisesti, mutta siis se hössöttäminen, että mä muistan sen, että se mä olin eikä sille, hän jännitti sitä. Että kyllähän sitä jännitti ja se oli itse jollain määrin vähän innoissaakin siitä, että sitä sitten se kiinnostaa. Niin. Mähän heitinkin, että se olisi pitänyt olla vyö, sehän oli joku nyrkkeilyvalmentaja, se oli pyyhekkäinen, se oli vesipullo. Just hyvä. No mut hei, se niistä kisoista, sä tullaan tähän nykypäivään, siis jäbä on niin kuin nyt niin aktiivisesti tuolla somessa me ollaan treenattu yksi kerta tuossa jokunen, onkohan tästä jo vissiin puoli vuotta, en mä tiedä, olisiko se oli niin viime vuonna. Olisikohan ollut vähän ennen syksyä, vaan tässä oli, kun niin, oli suunnitteilla se, että mä olisin lähtenyt kisaan. Aivan, joo. Niin jäbä on aika isossa kondiksessa ja voimanpaskaakin on tarttunut äijää aika paljon. Niin heitettiin selkäjumpat yhdessä ja täytyy sanoa, että mä teen erikoisia juttuja ja sä kyllä painot, kun useasti on silleen, että jos on tietyn tyylinen treeni, mitä toteuttaa ja sitten yhtäkkiä aivan niin päälailleen joudut menemään tekemään jotain muuta, niin siinä sippaa aika äkkiä. Mm. Niin jäbä kyllä paino ihan täysillä treenit ja teit vielä niin ihan superisoilla painoilla. Miten siis sulla toi voima oikein, niin kun, siis sä oot niin ihan poikkeuksellisen niin hyvin ottaa vastaan sun kroppan treeniä ja kerro vähän, missä vaiheessa niinku huomasit tämän, että toi voimaa rupeaa tulemaan ja massaa aika herkästikin. Siis sen voimantuotona mä huomasin sen jo niinku puhutaan 13-14 joo. Että se, että mä oon silleen, ei jumalauta mitä määrä, niinku punnerruksia. Joo, just tää. Tää 200 tällaista, niinku ei mitään ja pää alaspäin punnerruksia tuli tehtyä parhaan. Niin kiinalaisia seinää vasten. Joo, niin mä otin 52. Se on kova, se on hullun kova. Mut mä oon ollutkin silloin jotain alle 80 paino, mut silti. Kyllä mä nytkin otin. Paljon sä saisit tänä päivänä? No oon mä nytkin, mä aloin nyt treenaamaan, kun mähän jaoin blogissa mun vanhan penkkiohjelman. Joo. Niin mä olin nyt treenaamassa, mulla alkoi kiinnostaa toi, että miten pääsee nyt, kun on niinku kaikki pois niinku kropasta silleen, että suljettu kaikki muut lisäravinteet, niin mä haluan katsoa, että mihin mulla niinku menee toi maksimaalinen penkki niinku natuna. Ja. Niin 190 mä nyt otin niinku kaikkien putzcleanien jälkeen. Ja nyt mä tähtään siihen 2 hunttiin. Että kovimmillaan mulla on 220, joo, 230 on ollut oikeesti nosto. Näin lähellä vai? Näin lähellä. Eikä. Joo. Mikä paino sulla? Paljon sä painoit? 100? No mulla on ollut varmaan jossain, olisikohan mulla ollut 110. 110 paino. Joo. Eli siis yli oman paino, tuplasti oman paino. Oi, se on kova. Niin, nyt on hyvä toi projekti päällä toi, että sä tavallaan niin kun painat nyt menemään ihan puhtailla ja mielenkiintoista seurata, että miten, mä veikkaan, että sulla kyllä aika hyvin tuo massa säilyy ja pysyy. Säilyy. Palataan tohon, että nyt sitten niin kun, sä oot aktivoitunut niin kun aika vahvastikin nyt, siis niin kuin mä sanoin jo alussa, että sä oot ollut aina sosiaalisessa mediassa mukana, mutta nyt vähän enemmänkin, että tuolla on teillä Ana ja sun ketju pakkiksella, missä jengi
dikkaan, sitä on katsottu ihan sairaasti sitä ketjua ja teidän videoita ja sun videoita. Mistä tää lähti tää, että nyt niin kun vähän aktivoidutaan vielä enempi tähän someen ja otetaan tää haltuun niin kun siinä pelkästään itsenäs, ettei niin kun teidän sen YouTube-kanavan keskenänne veljes kanssa, mutta että se, että nyt niin kun sieltä tulee tanssivideo ja juomahaasteita ja muita. Mistä nää tulee. Mä tiedän, joku varmaan jollain määrin niin kuin inspiroi ja niin kuin sitä, ja sitten oli vaan yhtäkkiä tuli vaan semmoinen fiilis, että nyt mä oikeasti päräytän tuben. Oikeasti niin kuin. Ja siis sehän ei ollut millään tavalla suunniteltu. Se on nyt vuoden verran suurin piirtein aktiivinen. Joo. Ja se ei ollut millään tavalla suunniteltu se Ana-homma. Joo. Ja kyllä mä sanon sen, että... Niin, oliko se sille, että näitte jossain sairaalassa törmäsitte? Mulla oli tosi paha toi... Mulla puhkesi tosi harvinainen semmoinen ihosairaus, joka on geeniperimä mun äidin puolelta, mutta ei sit sen enempää. Joo. Niin ja mulla oli samaan aikaan ruusu jalassa. Se on herkkyys. Mutta nythän mulla on siihen, niinku, tää nykyinen tyttöystävänä, se on ruohonjuuressa ollut duunissa. Niin se sanoi, että niinku, ruusu on kova lääke, niin on lysiini. Okei. Okay. Että sitä kun syö säännöllisesti. Onko sä huomannut? Joo, siis mun ei tarvitse nää piikittää antibioottia ollenkaan kroppaa. Että mun pitäisi antibioottia piikittää noin kuukauden välein tyyliin. Ei saakeli, sekin, mietipä sitä antibiootiakin, just sitä liikakäyttöä. Eikö sekin niinku tee sitä, että tavallaan niinku kohtsuhun ei niinku tehoa ne antibiootit, että on herkempi kaikille muillekin sairauksille. Joo. Niin, toihan on hyvä, että tavallaan siitä pääsis siitä antibioottikierteestä niin, pois. Ei ole tarttunut, niinku, mutta siinä kävi sit se, että mulla oli niin pahana se ruusu, että joo. Mä olin silleen, että joo, että mun käskettiin näyttää tätä jalkaa teille tästä. Mä tulin tähän näin, niin kuin, että kun mä olin iho- ja allergiasairaalassa, niin oli silleen, että katto tyyli, että joo, niin odotas vähän, että me tuonne odottaa. Ja sit tulee mulle, että mä otettais sut, siis tuli ihan, mä en odottanut mitään sellaista. Mä otettais sut tänne sisään. Joo. Sitten mä olin, että ei jumalauta, mä en ihan oikeesti halua tänne sisälle. Viikon mä joudun olemaan siellä. Sitten tiedätkö mitä, se voi sanoa, että se on oikein kunnon kirjoitus, se dietti. Kaiken lisäksi, että se on mitään ruokaa. Kelaa, sieltä tuli tää, mikä on tää Kym Life Fresh Food, tää ketju. Sieltä ketjusta tuli jengiä tuomaan mulle ruokaa sinne sairaalle. Ja tuli tosi moni ihmisi. Olihan mulla siinä niinku siihen aikaan kaiken näköistä säätöä, kun ero ollut. Niin sieltä tuli kaikki... Ei tätä ihan yksin ei, ei, kaikki naisia tuli tuomaan just syötävää. Mulla oikeesti sinne tuli 4 kertaa ihmiset mulle kauppakassilliset ruokaa. Hei, onneksi hei, tähän sä et kuitunut joku 70-kiloseksi sillä viikolla. Ja Anahan tuli sitten, Ana laittoi viestiä, että se oli nähnyt, niin kuin, että kaveri on nälissään. Ja sit se oli siinä niin, että voisiko hän tulla. Ja sit siitä mitä te tunnette siis toisenne? Ana katsoi mun Jyväskylän kisavideon. Okei. Okay. Ja mä sanoin videolla, vittu nyt ollaan niin Jyvässä. Niin. Ja siitä se... Jotenkin tykästyi muuhun ja alkoi tsiikaa mun videoita. Pienestä se on kiinni. Joo, YouTubessa tutustuttiin ja siitä se lähti. Okei. Okay. Hän tuli sua moikkaamaan ja sieltä se idea lähti tehdään tämmönen haastis. Joo, siis mä olin silleen niin, että onks, niin kuin mä heitin silleen, että onks sua niin kuin ikinä kukaan haastellut niin. Tai mitään. Että jätkäkin on jollain tavalla, että kun se kertoi mulle siinä, kun alettiin juttelemaan ja tutustuttiin ja sä kertoi, että se on pyörinyt Savolaisen Marko ja kaikkien muiden ja tälleen näin kanssa ja tehnyt järkkärihommin. Mä olin, hei, mistä siis kun pahitteeksi, jos mä vähän haastattelun susta? Sitten se oli silleen, että ilman muuta, jouduinhan mä siinä oli ihan hirveä leikkaaminen, se videossa kaikkea yksityiskohtaisesti. Ja sitten se, että mä oikeasti joutunut tästä Analle sanoa, kyllähän mä itsekin kiroilen, mutta se, että mulla meni oikeasti V-sanojen leikkaamiseen tunti. Mutta tässä me ei kiroilla kyllä yllättäen. Se on ehkä silleen, että sen, mä uskoisin, että siihen kiroilemiseenkin niin voi opetella olemaan kiroilematta. Se helposti tarttuu ne V-sanat ja muut, että mä muistan mun mutsi vaan joku sanoi mulle aikana, että jos ei tarvitse kiroilla, niin sä osaat sitä sua. Sä voit loukata ihmistä tai sanoa niin kun asioita niin kun voimakkaasti
ilman kirosanoja, mutta se vaan vaatii taitoa ja osaamista. Niin. Mutta se on, kyllä se välillä saa kiroilla, mun mielestä joo, se kuuluu. Jos niin peukalo, vasaralla peukaloa, niin kyllä se perkele pitää tulla sieltä. Tai joku muu vastaava, että tota. Mutta meni tunti V-sanojen leikkaamiseen, mutta sitä katsottiin hirveästi. Mä jopa katsoin sen kanssa. Se jotenkin niinku, se koukuttaa sen anan niinku tämmönen autenttinen, rehellinen, semmoinen soljuva puhe, kun se kertoo niitä tarinoita, niin katsoja jää vaan niinku kuuntelemaan aika herkästikin joo, sitä, niinku, että mitä kaikkea siellä. Kun ne on välillä tuntuu, että niin joku jopa epäili, että onko nämä edes kaikki niinku totta, mitä on tapahtunut. Niin, niin. Että on, se on yleensä se on se oikea elämä niinku Hollywoodiakin niinku suurempaa. Ja sit siis se, että Anna laittoi mulle viestiä tossa joku, oiskohan tästä viikko sitten. Noin viikko sitten se laittoi mulle viestiä, että sairaalavideolla jo 28 000 näyttäjää. Se on ihan järjetön niin määrä. Se on ihan järjetön määrä, kun se tavallaan ei ole levinnyt niin kuin kauhean viraaliksi mihinkään, että se olisi niin kuin jollekin isoille tota foorumeille eksynyt, niin se on hirveä määrä, että ihmiset. Mä veikkaan, että se on levinnyt siis silleen, että joku on kattonut sen ja sanonut kaverille, että hei, katoppa tää, tässä on niin kuin erikoinen heppu kyllä, joka on nähnyt kaikkea, kokenut kaikkea niin maan ja taivaan väliltä. Mut meillähän oli alun perin, niin meillähän oli, niin kuin se oli outoa, kun tää on ollut niin kuin ylilautaa ollut semmonen kanava, missä haukutaan muita. Niin Anasta ja musta tehtiin arvostuslanka sinne. No niin. Ja no siis tosiaan arvostuslanka voi olla semmoinen ehkä sarkastinen ilmaisu joissain tapauksissa joillekin henkilöille. Kaikilla siis on se arvostuslanka, vaikka se haukuttaa. Ei, mutta siis se oli jännittävä. Mutta se, että teitä ei haukuta. Joo, siis että sekin oli jännittävä, niin kuin ylilaudalla oli se ensinnäkin, että siellä, niin kuin, siellä oli ylläpitäjät, jotka ylläpiti sitä kanavaa. Ja ne oli silleen, että no oli, että tota, niin, täällä on tyyli joku laittoi niin toiselle ylläpitäjälle, että pitäisikö taas aamulla herätä aikaisin poistaa nämä Jonnejen kommentit. Okei. Okay. Että sieltä poistettiin kaikki haukkukommentit joka okay kerta. Okei. Okay. Että sitä pidettiin ihan arvostusvankoa. Tosi, no hemmetti, toihan on kuulostaa hyvältä. Mä käsitin, että siellä ei ole minkäännäköistä moderointia siellä. Ei. Ja sitten se jossain vaiheessa, sitten kun oli niin kuin rakennettiin, jotkut rakensivat Möykyn arvostuslanka 1 ja Möykyn arvostuslanka 2. Sitten sinne ilmeisesti on tullut jotain niin huonoa, jotain semmoista niin kuin kommenttia, että ne on jouduttu poistamaan. Okay, joo, no se on totta kai jossain se raja menee noillakin. Mutta joo, siis sitten teillä on tullut treenivideoita. On. Ja tuota, te olette yhdessä jumppailu ja sä oot pistänyt Anan koville, joku jossain kirjoitti, että pahaa tekee katso, kun Möykky pistää Anan niin koville, kohta sydänkohtaus tulilla. Mutta se siis aidon oloinen persona. Ja mikähän on just tuosta Anasta tehnyt podcastin, niin, että käykää pakkikselta tsiikaamassa Ana ja Möykyn ketju, kilpailijat ja bodyjuorut osiossa pakkiksella. Sieltä löytyy tämä podcasti, missä Ana kertoo sitten niin kun aika yksityiskohtaisesti vissiin. Mä en ole ehtinyt kuunnella itse sitä. Mä en ole itsekään, mä oon noin puoleen väliksi mä oon katsonut. Joo, ja sieltä tulee vissiin aika paljon niin kun semmoista niin kun Anal kävi vaan mun tekemässä ruokaohjelmassa pieni moka siinä, no, mä jouduin jäädä kommentoimassa. No. Se sanoi mun ruokaohjelmaa ketoosi dietiksi, vaikka se oli VHH. Okei. Okay. Sitten Vikehän joutui korjaa sitä joo siinä niin ja joo, tota, mutta niin, nämä on pieniä no, asioita pieni isoissa mittakaavassa, niin oh, no, se no, melkein no menee, voidaan sanoa, että jos on kova syömään hiilaria, niin VHH on melkein jo ketoosi dietti siinä on. Mutta vitsi, hauska ollut tuota, tosiaan seurata sitä, että se vastaanotto niinku teikäläisestä, niin se toiset, ainahan se menee näin, että toiset tykkää ja toiset vihaa. Joo. Ja sitten kuitenkin kaikki katsoo. Mut tiedätkö, mikä on kaiken huippu, jos saa sanoa siis silleen, että täällä on ollut, niinku, tuolla mun kanavalla on ollut ihan hemmetisti vihaajia. Okei. Ja mä oon alkanut siis tubessa vai? Joo, okei. Ja mä oon alkanut kommentoimaan niille takas positiivista kommenttia. Se on hei, hyvä. Hei, kiva kun haukut niin, mua ja kaikkea tällaista. Heittää tyyliin sydämiä ja kaikkea muuta. Mm. Niin siellä on melkein kaikki ne vihaajat alkanut eihän fanittaa mua. No niin, eihän ne kato kestä sitä, että se on pakko niin kuin pakko kääntää se kelkka toisinpäin. Se, että jos lähtee ja provosoituu ja lähtee huutelee ja haukkuu takaisinpäin, niin nehän saa vaan vettä myllyyn niin siitä. Saa, tommonen, niin saa. Tuommoinen niin kuin samaa mieltä oleminen, että jos joku sanoo, että idiootti. No mulla tuli, just mä laitoin Instaan muutaman päivä sitten tämän mun uuden luukin niin valokuvan, siitä joku kommentoi Facebookissa,
että tota, olisiko aika hankkia elämä. Siis siihen kuvaan. Ja hän omalla nimellään Facebookissa oli pyytänyt mut siis aikanaan kaveriksi Facebookissa, koska se on täysin tuntematon ihminen mulle, niin en mä voi, se on siis niin, pyytänyt mua kaveriksi. Niin, mä tuntemattomia ihmisiä Facebookissa omaa henkilökohtaisen profiilin niin, pyydän kaveriksi. Mun täytyy jollain tavalla tuntea, että jos mä pyydän jonkun kaveriksi. Niin tota, se, että olisiko aikahan kielemässä. Mä kirjoitin sille takaisin, että kerro toki lisää. Ja sitten sanoin, että mitähän siinä luki sitten, että tota, että jotain bodauksesta, että ei se bodaus ole kaikki kaikessa. Ja sitten niin kuin koko elämää. Sitten mä kirjoitin sille vielä takaisin, että onko joku väittänyt niin, että kehorakennus olisi niin kuin se pelkästään se asia, niin, mitä mä elämässäni teen. Ja siihen se sitten enää vastannut. Mutta just tämmöistä niin kuin aivan absurdeja ja negatiivisia asioita useasti tulee. Ja mitä enemmän sitten tietysti, kun ollaan anonyymina jossain YouTubessa ja näillä muilla laudoilla, niin tuota, se on niin hirveän helppo sitten, ja herkästi tulee se hyökkäysefekti sitten, että tekisi mieli provosoitua ja kirjoittaa takaisinpäin, mutta toi on mun mielestä paras taktiikka, että on silleen, että hei, että no niin, ne ei mulla olekaan elämää, että näin se menee. Kyllä mä sanon, että tämä nykyinen, kenet on, kun mä Suomessakin maininnut nimeltäni Mian tavannut, niin kyllä se on niinku saanut aika paljon niinku muutettua siis sitä mun asennetta niinku tuossa niinku tubettamisessakin ja tälleen näin, että mä en provosoidu. Joo, ja just toi, mutta sulla on semmoinen positiivinen. Mitä mä oon katsonut niitä sun videoita, niin niissä niinku aina on semmoinen pilke silmäkulmassa ja sä heittäydyt kaikkiin juttuihin. Ja mä veikkaan, että se sun vahva persona, voimakas persona, niin kyllä se jakaa mielipiteet. Toiset tykkää ja toiset ei. Et se, että sä oot niinku aidosti heität jossain vessassa heität jonkun striptease show ja tota, laitat videon tekstiin niin nimet Moves Like Jagger, niin kyllähän tommonen niin kuin, se vaan jotain ihmistä ärsyttää siis enemmän kuin mikään asia maailmassa. Vittu, miten toi kehtaa tehdä tollasta? Ja tavallaan sehän se pointti onkin, että, niin, että sä teet ei asioita, käytännössä jos sä tekisit joku tylsän jutun, missä sä kerrot jostain eilisestä ojentajatreenistä ja sit video pyörii taustalla ja sä monotonisesti selostaisi jotain, se ei välttämättä herättäisi mitään tunteita, eikä sitä välttämättä katsottaisi. Mutta sitten kun sä tavallaan tuot itseäsi näin rohkeasti esille ja heittäydyt näihin asioihin ja siinä on se huumori koko aika messissä, niin sun videossa nauretaan paljon ja heitetään läppää, niin kuin tää uusin juomahaasten juttu, niin siinä aika paljon naurettiin. Ja mietittiin, että miksi mä tätä lähdin tekemään. Niin kyllä se vaan saa ihmiset mukaan ja se huumori tarttuu ja se positiivisuus tarttuu. Mut kyllä mä sanon, että niinku ihan en rupea sen enempää mainitsemaan, mutta siis sen, että kun tuli avioero 12 vuoden niinku suhteesta. Joo. Että mä olin 6 vuotta naimisissa, niin kyllä mä sen sanon, että oikeasti se muutti mua ihmisenä. Että mä pääsin, mut lähti se kaikki niinku, parempaa. Niinku, siis parempaa, siis joo. Ja sit mun niinku veljen kaa niinku välit tiivistyi vielä entistä paremmin. Siskon kaa välit tiivistyi. Mä oon siskon kaa, niinku, siskohan sanoi just mulle tossa, että huomasit sen, että kun sulla tuli ero, niin huomasit sä, että sä oot munkaan enemmän tekemisissä nykyään. Mä sanoin, huomasin. Ja mikä on mun mielestä mahtavaa. Ja kun me ollaan oltu systerin kanssa ihan skidista asti niin kuin paita ja persä, ja nyt se niin kuin, ja nytkin se toi mut tähän näin niin kuin. Toi on jännä juttu, että jo parisuhteissa useasti käy niin, että se, että minkälainen ihminen sulle sopii, niin jos on ihminen, joka ei tavallaan sopi, sitähän ei heti huomaa. Että se vie oman aikansa ennen kuin se tavallaan se oikea persoona toisesta tulee esiin. Niin miten onkin näin, että ne vääränlaiset ihmiset tuo susta sellaisia piirteitä, niin kuin huonoja piirteitä esiin. Niin. Niin, ja sitten tavallaan sä myös tuot siitä toisesta huonoja piirteitä. Mutta sitten kun se on semmoinen oikea ihminen, niin se tuo susta esiin aina niitä hyviä piirteitä. Joo. Ja tavallaan semmoinen parisuhde ja yhdessä oleminen, niin, ja semmoinen just, että ei tavallaan rajoiteta sun, sä et saa sitten lähteä sinne ja tänne, ja tavallaan suljetaan sut sen toisen ihmisen elämään. Että sä huomaat, että sä et ole enää tekemisissä sun läheisten kanssa ja ei kavereita voi tavallaan nähdä. Se ei välttämättä ole edes suoranainen semmoinen, että toinen sanoo näin, että sä et saa tehdä näin. Niin, mutta annetaan selkeästi rivien välistä ymmärtää ja ilmeillä ja kasvon ilmeillä saadaan se
kerrottua sulle, että et muuten oikeasti lähde tonne nyt ottaa mitään kuppia tai et lähde kavereiden niin, kanssa niin, saunomaan niin. Tai tota, lähde nyt vaikka siskos luo jonnekin tekemään jotain. Et se on niin kuin, se on jännä, miten ihmisillä on, joillain ihmisillä on sellainen kyky lähteä kontrolloimaan sua. Ja sit sä vasta huomaat sen niin. Siinä vaiheessa, kun sä oot jo niin pitkällä siinä suhteessa, että se ei ole se irtautuminenkaan niin helppoa. Niin, tää niin. Nyt meni tämmöset parisuuden psykologiaksi, mutta tää on totta. Mä oon ite kans huomannut, että niinku oikeanlainen ihminen sun rinnalla, niin se tuo susta niin paljon positiivisuutta. Niin, tai jos nyt siellä joku varmaan tunnistaa sen tilanteen, että on parisuhteessa ja toinen niin kun, ei mitään muuta tee, kun sua ärsyttää se ihminen ja tiuskitte toisillenne ja se arvostus puuttuu. Ei sellainen, se ei, siis semmoisesta suhteesta on pakko lähteä pois. Niin on, ja, ihan siis, pakko. Ja se, että menee suhde niin tiiviiksi, että sä niin. Et enää pysty näkemään kavereita, että se toinen pidättää sun just niin koko ajan. Sulkee sun itselleen, joo. Se on, että just tommonen avoimuus, ja luottamus toiseen, että se lähtee, niin saa mennä ja tuut sit kun tuut, että ei tarvitse sit niinku vartin välein soitella ja kertoa missä on, että sä luotat siihen ihmiseen ja se luottaa suhun, niin. Sä arvostat sitä ja se arvostaa sua. Ja sit niinku mun mielestä se, että alkaa olla sit se niinku tosi monen, mitä mä oon kuullut, mitä mä oon jutellut kavereittenkinkaan, niin se on sitä niinku jotkut sanoo just sitä, että on ihan tylsä suhde, että katsotaan vaan himassa niinku TV-sarjoja ja leffa. Eikäs jutella. Joo, ei, duunista himaa, katsotaanko joku leffa? Joo, katsotaan vaan. Sitten röhnötetään ja juodaan kahvia ja ränklytetään luuria. Niin, se, nykypäivänä siis, sekin vielä. Niin, että... miksi olla tuommoisessa suhteessa sitten? Niinpä, kyllä. Se on. Mutta ihmisillä on taipumusta varmasti helposti siihen jämähtämiseen. Että, sama että, jos on lapsi. Niin, mutta no, se ei ole oikeasti syy. Eihän se lapsillekaan ole hyvä olla sellaisessa perheessä, mikä ei niinku toimi. Et mieluummin vaikka sit erossa ja on kaksi perhettä lapsella. Niin, sitten hyvät välit. Ja niin ja sitten olisi niin. Vähän paremmat välit. Kyllä. Se on jännä juttu. Mut ei, ja just sä huomaat sen vasta siinä vaiheessa, kun sä oot sit loppujen lopuksi sen päätöksen tehnyt ja erot. Ja sit se vapautumisen tunne on ihan älytön. Se on. Niin kuin sun systeri sanoi, että joo. Kun sä muutuit. Joo. Niin se on ihan totta, että siinä siis ihminen muuttuu niin kuin jopa läheisten silmissä niin kuin paljon positiivisemmaksi. Niin. Että... Ja mulla on nyt niin kuin elämässä niin kuin tullut muutenkin se, että mä oon henkisesti alkanut voimaa paremmin muutenkin. Niin munhan yhdessä live-striimissä niin jengi oikeasti tuli kommentoimaan, kun mähän joudut sitten tuli copyrightti. Okay. Mulla oli jotain musiikkia, se veni oikein niin sanottu retro-tiistai ja jammaili siinä, niin jengi tuli kirjoittaa, että oot sä kännissä? Ja yksi pikkuskiri, kenet mä tiedän, ketä on aloittanut tubettaa ja fanittaa mua, niin sitten tuli kirjoittaa, että voitko laittaa musiikkia hiljaisemmalle? Mä sanoin, en voi laittaa. Okei. No joo, se on hyvä, että sä oot aktiivinen tuolla ja se on mun mielestä positiivista, kun niin kun sä kuitenkin tuot sitä persoonaa, myös sitä kehorakentajapersoonaa esiin ja laitat toi treenivideoita ja muita, puhut paljon ravinnosta ja treenaamisesta, niin se, että sä oot hyvin aktiivinen ja tuot kaikkea muutakin materiaalia, tuotat muuta materiaalia esiin, niin se on varmasti niin kuin faneille ja seuraajille niin ihan älyttömän siistiä, koska meillä on hirveästi tuolla kilpailevia kehorakentajia ja siis ei tarvitse olla kilpaileva, mutta että on niin kuin ne kilpailijatkin, jotka on, niin ne on esillä vaan niissä kisoissa ja sitten taas mennään vuodeksi pimentoon ja sitten taas tehdään sitä omaa juttua eikä tavallaan tuoteta minkäännäköistä materiaalia. Sitä on hankala tavallaan seurata sellaisia ihmisiä, jos tulee kerran kahdessa kuukaudessa yksi kuva vaan joillekin Instaan, että ai vitsi, niin. Että olisi kiva nähdä, mitä se tekee. Niin. Ja ei tietenkään sitä, että sun tarvitsisi tuoda se sun kotisi ja kaikki sun normaali elämä ja näyttää se kaikille, mitä sä teet, mutta että semmoinen niin kuin, semmoinen positiivinen ja aktiivinen somettaminen, niin mun mielestä se on parasta mahdollista. Ja se on ällistyttävää, miten paljon niin kuin jengi oikeasti niin kuin laittaa mulle niin kuin viestiä, yksityisviestiä ja kaikkea. Niin kuin mä systerillekin tänään sanoin, että hyvä, kun mulle tulee päivittäin niin kuin jengiltä viestiä. Sitten mä vaan vastailen niihin, alan jubailemaan. Täysin tuntemattomien kanssa. Sitten systeri sanoi, no sulla ei ainakaan tylsää. No niin. Sano, ei joo. Teetkö sä valmennushommia tai onko sulla jotain valmennuspalveluita? Joo, siis oon mä maininnut niistä ja mun veli tekee niin kuin silloin parhaillaan tekeillä, että omat niin kuin noi mulle nettisaitit, että ottaa sen domeinin siihen ja on niin kuin omat nimet. Joo, että on niin kuin suunnitteilla. Joo. Että tota,
Että aikaa ja tota, riittää sitten myös riittää siihen hommaan. Onhan mulla niinku nettivalmennettavia ollut niinku useita kymmeniä. Joo, hyvä. Eli tässäkin pieni vinkki, että sit siinä vaiheessa, kun saat ne sivut valmiiksi, niin tota, sit vaan poimitte sieltä sitten ton möykyn yhteystiedot ja ottaa tota yhteyttä. Sitten teet siis etänä ja teet myös ihan fyysisestikin salilla. Joo, siis mä en hirveästi viitti niitä niinku, fyysisesti ottaa, niinku reenautettavia tällä hetkellä. Et tota niin, Rasilan Mikkoa mä oon reenauttanut, mikä on niinku monille varmaan tuttu niinku somesta näyttelijänä ja muuta, mutta senkaan on ollut vähän semmonen hiljaiselo, että mä en ole kuullut siitä nyt vähän aikaa yhtään mitään. Mut siis, työn kiireet varmaan silläkin niin, tai varmaan sillähän on tosi iso näyttelyprojekti päällä tällä hetkellä. Joo. Niin, mulla on just se, että sitten tota, mä sitä reenautan ja sitten tai niinku periaatteessa kuntoutan. Joo. Ja sitten tota niin, tyttöystävä tämä Mia, niin Mialahan on kiinnostus bodyfitnekseen. Ja mä treenautan niinku sitä, että mulla on periaatteessa kaksi treenautettavaa niihin menee oma aikansa. Niin, aivan. Ja nyt mulla on niinku mun veli eilen kysyi multa, että sä sanoit, että hänellä on alkanut tulla mielenkiinto tähän Vilillä, nuori, mä olin just pikkuprojeli, kenen kanssa me ollaan tupetettunessa. Hänellä on alkanut tulla mielenkiinto tuohon treenaamiseen. Sanoin sitten silleen, että jos sä et halua ekaksi lähteä salille, mulla on tarvittavia reenivälineet myös himassa. Mä voin treenauttaa sua, mulla ei ole mitään muuta, mulla on yksi huone, mikä on mun kämpässä, se on melkein täys tyhjä. No niin. Mä sanoin, että mä voisin siellä reenauttaa sitä ja sit just kehon painojuttuja ja ehkä käydä jossain ulkoilussa. Porrasjuoksuja. Niin, joo, ja sitten näitä tukit ja muut, mitä tuolla mestoilla. Sä oot vissiin jonkun videonkin laittanut, missä sä just tossa eilen törmäsi yhteen tyyppiin, joka fanittaa sua. Ja mainitsi sut, että katsoin jonkun video, missä sä jossain ulkona teet jotain. Joo, ulkoreeni. Joo. Niin tämmösetkin toimii äärimmäisen hyvin. Ei se aina tarvitse olla se sali ympäristönä. Voi toki niinku lähteä sieltä hakemaan sitä ensikosketusta siihen lihasten maailmaan. Ja sit pikkuhiljaa siirtyy. Sehän puisto tuli tosi tutuksi mulle silloin yhdessä välissä. Että kun mä olin pitkään työttömänä. Ja sitten ei oikeasti ole se tilanne, että ei pysty ostamaan salikorttia. Ja sitten mä kävin siellä illalla, mä kävin saatiin käydä aamulla. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että ei, niin kuin, ei lannistuta siitä, että ei ole, jos ei ole varaa salikorttiin, niin ei jäädä sinne sohvan pohjalle makoilemaan ja valiteta, että en mä pysty tekemään. Siis, hei, aina on keinot ja katsokaa minkälainen fysiikka tossakin on, että se lihakset kasvaa jopa niinku sen tyyppisellä treenillä, kunhan siinä on vaan tarpeeksi intensiteettiä mukana, että kyllä tää on, ne on mun mielestä tämmösiä huonoja tekosyitä vaan jäädä sit kotiin pötköttelee, jos niinku on elämäntilanteet missä onkin, että se ei saisi masentua, koska mä voisin kuvitella, että semmosen kovan ulkotreeninkin jälkeen niin se fiilis on aika huikee. On. Tiedätkö, että sä jaksoit lähteä sinne. Ja vaikka sato tai paisto, niin menet tekemään. Mietin, miten hooseet se on, tiedätkö, jossain räntäsateessa vetää leukoja hanskat kädessä. Niin joku koira kusettaa ja katsoo sen, että mitä vittu toi tekee tuolla. Mikä koirilla tuo reenaa? Koirilla treenaa siellä, hullu. Mutta siis tätähän mä en ole mainostanut minnekään. Niin. Mä en tiedä, oliko mun isällä jollain määrin silloin, kun mä aloin reenaamaan jonkin asteen katoa. Mun isästähän mulla on lähtenyt vähän niin kuin reenaaminen. Ja mun faija puolesta, kun se on voimannostajia. Se voimannosta vieläkin harrastaa äijää, on 56-vuotias. Okei, se on. No niin, ja mies varhassa iässä. Joo, ja vetänyt Suomen niin kuin ennätyksiä maastavedosta ja kaikkea yli 3 hunttia. Ui! Niin mun isä oli vähän sellainen, että se kiasi mua treenaamista. Jollain tietyllä tavalla, että kyllä se näki sen, että mulla oli siihen intohimo siihen treenaamiseen. Mikä niin siinä olisi? En tiedä. Mutta mullahan oli näitä kertoja sitten, että mä saatoin faijalle kusettaa, jos mä en päässyt esimerkiksi salille lähteä. Niin mä saatoin sanoa se, että joo, mä menen paskaalle. Sitten mä lukitin itselleni vessaan. Mä vedin siellä punneruksia pää alaspäin, punneruksia vatsoja ja tyhjäkyykkyä ja kaikkea. Ja sitten oli se, että mulla alkoi olla niin, että mä sanoin faijalle laittanut siitä hanttiin, niin mä sanoin, että mä lähden lenkille. Niin. Mä otin repun messiin, täytin repun kivillä, että jalkoihin tulee voimaa, vedin lenkki, sit mä valitsin sieltä, että mä asuin siihen aikaan Jokiniemessä siinä ja Kaharjun tikkurilla huudeilla, niin siellä oli semmonen niin Vantaan jokialue, semmonen ympyrä, missä moni niin käy lenkkeillä.
Niin siellä oli yksi semmoinen nurkkaus, missä oli painavia kiviä. Joo. Mä menin sinne, nostelin niillä ja reenasin. Ja. Siis sä oot oikeesti niinku elävä ilmestys tästä Rockista ja Rocky nelosesta, kun se vielä Venäjällä vetelee siellä pakoon sitä, niitä venäläisiä agentteja ja juoksee siellä, nostelee jotain ihme vankkureita siellä ilmaan. Joo. Siis tää on just sitä hands on, mitä mä niinku dikkaan, että tavallaan kun sulla on vaan rajattu mahdollisuus tehdä asioita, niin silloinkin vaan niin kuin mennään sit niissä rajoissa ja tehdään kaikkensa, että pystytään saamaan se hyvä fiilis sieltä, että kyllä se ja siis kyllä mä sanon sen, ratkaisee. Niin ja sit kyllä mä sanon, että tommoset jotkut, niin kuin mulla toi kivi-idea lähti siitä, että mä näin semmosen kamppailuleffan. Joo. Ja mä katsoin siinä, että se heitti kiviä. Joo. Mä oon sieltä, että ei jumalauta, että toihan voisi olla kova. Ja sit mä heitin. Kuinka moni muu tollasta tekee? Niin. Ei kukaan. en mä näe tätä silleen semmosena ilmiönä, että tuolla nyt junnut venis niinku reppuselässä kivet repussa ja juoksis tuo menemään. Että kyllä sulla täytyy olla poikkeuksellista niinku intohimoa tuohon tekemiseen. Oh. Että jopa vähän silleen, ja mä aina sanonkin, että tämä bodaaminen ja salilla treenaaminen niinku vuosikymmenet putkeen, niin kyllä se vaatii just pientä hulluuttakin siihen hommaan. Ja tietysti sitä intohimoa ja rakkautta lajiin, mutta se just eilen olin yhden asiakkaan kanssa tekemässä rintatreeniä, vedettiin penkkiä ja siinä sitten intouduin niin kuin vähän niin kuin filosofoimaan just sitä tavallaan sitä kunnioitusta ja arvostusta sitä rautaa kohtaan, kun säkin oot tehnyt isoilla raudoilla penkkiä, niin se on jännä fiilis, tiedäksä sen penkin, ja mikä tahansa liike, tehdään kyykkyä tai maastavetoa, niin se tavallaan se suhde siihen tekemiseen, niin siitä voisi ihan niin kuin runoja kirjoittaa. Niin. Tiedätkö, just joku, mikäs tää nyt oli tää Henry Rollins, se laulaja, joka olisi Black Flagissa aikanaan, ja Rollins-bändin laulaja, niin sehän on niin kuin painonnosto harrastanut iät ajat. Se tekee paljon niitä spoken word kiertueen juttuja. Se aina puhuu just siitä, että niin kuin iron is the best medicine, niin kuin psyykelääke, paras, niin kuin rauta on se paras psyykelääke. Se on kyllä pitää aika lailla totta, että jos sulla on vähän masentunut olo ja väsynyt olo, vitsi sä saat hyvän fiiliksen sinne. Ja sen, kun sä menet sinne nostelemaan niitä painoja, niin tavallaan se on niin aitoa tekemistä, että se sulla on pakko olla se kunnioitus siihen rautaan, koska muuten se vie. Mm-hmm. Ja susta tulee niinku matkustaja. Niin. Et se niinku, ja sit se, kun sä saat sitä kehitystä ja saat tuloksia aikaiseksi, niin ja silloin kun sä jopa epäonnistut nostoissa, niin se tavallaan kasvattaa ja kovettaa sua. Niin se seuraavan kerran mä nostan oikeasti. Nimenomaan. Ja just se semmonen mentaalinen, niin kun, mä en puhu, kun aina naurataan sitä mentaalivalmennusjutuista, niin mä en oo semmonen mentaalivalmentaja, mä en ymmärrä tavallaan sitä, että mun mielestä sun pitää olla se mentaalinen asenne jo lähtökohtaisesti. Mm. Niin kuin sulla on ollut skidista asti, että sä oot halunnut tehdä sitä. Ja sit tavallaan vahvistat vaan sitä, että sun pitää olla se halu lähteä tekemään. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun se halutaan saada tuloksia ja mennä eteenpäin siinä, niin tavallaan silloin se mielen lujuus niin kun kyseenalaistetaan. Ja sitten tavallaan, kun sä saat siitä tulosta, niin sehän motivoi sua entisestään. Niin. Se on, niin kun, niin. Se on kahden kauppa. Mut toikin tuli mieleen, että esimerkiksi mä tiedän, mulla on itsellään ollut jotenkin nyt niin kuin vuosien varrella se, että kun tietää hirveästi, että on esimerkiksi rahattomia perheitä niin, ja kaikkea, niin mulla on jotenkin ollut semmoinen, että haluaisi hirveästi auttaa. Totta, niin kuin, ja tälleen. Niin esimerkiksi, ja nyt on tullut hirveästi mulle kommenttia, että haluaisit sen reenauttaa nuoria. Mä olen totta niin, kai, niin, niin, että niin. Pääsis niin kuin nyt huonoitte, että tosi just moni menee mäkin pahoille teille. Kyllä. Niin se, että esimerkiksi jos on sellainen perheessä on silleen, että on rahatilanne heikko ja on halu siihen treenaamiseen ja on halu, että saada esimerkiksi käsipaino. Kyllä, kyllä. Aina on keinot. Esimerkiksi vaikka hankit jostain tyhjät tai niin kuin joltain vaikka kangaskassit kyllä, ja täytät ne kivillä tai hienolla niin. Ja sitten nostelee. Mulla oli ensimmäiset käsipainot, mitkä mulla oli kaksi kämästä reppua ja me asuttiin silloin. Mä asuin niinku, mun äitillä, mun isä ja äiti on eronnut silloin, kun mä olin ihan skinny. Okay, niillä on tosi hyvät yhteydet ja välit ollut niinku, mä asuin silloin äitin luona, me asuttiin semmoisessa kolmikerroksisessa omakotitalossa. Ja siinä oli pihan
koristekiviä. Joo. Semmosia isoja kiviä. Mä kävin täyttää ne. Ja mikä sattuma vielä, että ne reput oli tismalleen samanpainoiset. Että mä en ollut suunnitellut sitä mitenkään. Oli 7,5 kilon painot ja niillä mä aloin reenaamaan. Mä muistan, kun äiti sit sanoi, että se oli käynyt systeri ja mun yhteistä huonetta siivoon. Se oli sängyvalt imuroinnut. Se oli se, mitkä helvetti täällä on tää sängyn alla? Se oli joutunut taistella. Mun käsipainot, älä koske niihin. Kyllä, kyllä. Joo, ite tota, täytti aina muoviämpärit, ne semmoset 10 litraa ämpärit vedelle ja sit niillä nostettiin. Ja sekin oli vähän silleen, että se piti nostaa sen verran hallitusti ja ettei läiky. Niin siinä tavallaan tehtiin vahingossa niin kun just semmoset hyvin negatiivisia ja sitä tuntuma nostamista, että tehtiin hallittuja nostoja. Kyllä se niin kun, kyllä sä löydät keinot, jos sä haluat tehdä sen. Niin mä sanoin, että se asenne ratkaisee. Niin se pitää ratkaisee. Olla lähtökohtaisesti. Ja tota, kyllä mä sanoin niin kun itsekin noita valmennusjuttuja, kun on nyt ruvennut tekemään, niin tota, se on mahtavaa olla ihmisten kanssa tekemisissä, joilla on se halu ja motivaatio kehittyä ja saada tuloksia aikaiseksi. Tai vaikka pudottaa painoa. Et se että jos ihminen niin ottaa muuhun yhteyttä ja sanoo, että mä en millään jaksaisi mennä siihen salille, että voisitko sä auttaa mua. Niin mä oon vähän silleen, että en mä koe olevani se niinku... Onks sun mentori? Mun mielestä se, että mun pitäis niinku vielä käyttää energiaa siihen, että mä saisin sut lähteä salille, kun että me käytettäis se energia siellä salilla ja mä kertoisin sulle, mitä sun pitää tehdä ja miten me voidaan tehostaa ja koventaa sun treenejä ja saada parempaa tulosta, niin mun mielestä se on niin kuin, ehkä se sali ei ole silloin sun juttu. Niin. Et jos sä sanot lähtökohtaisesti, että mä en millään jaksais mennä siellä ja mä en millään jaksais niin kuin laittaa eväitä ja omia ruokia, että olisikohan mitään niin kuin vaihtoehtoa tähän. Vaihtoehto on se, että älä mene salille ja älä laita niin. Niitä omia ruokia. Mutta kaikki on kaikille. Ei, mutta tällaisia tapauksia on, ja mä tiedän tällaisia lukemattomia tapauksia, on muun muassa lukenut niitä ihmisiä, jotka on nykyään kilpailijoita, niin on ollut just tollasia, että ne ei ole saanut mitään aikaiseksi. Joo, joo. Ja sit se tarvitsee oikeasti siihen jonkun sen motivaattorin, jonkun ketä potkii ja tsemppaa. Kyllä. Ja sit se on hienoa nähdä sit semmonen, joka sit löytää niin. Sen kipinän. Ja yleensä sellaiselle ihmiselle, jolle se on ollut alkuunsa vaikeeta, niin sille on tullut ihan jäätävä intohimo siihen treenaamiseen. Totta, joo, kyllä sekin voi olla näin. Se voi olla näin, mutta sitten tavallaan mä koen, että mä en ole sen tyyppinen ihminen, että mä haluan tavallaan ei, käyttää aikaa. Mun mielestä semmosia tsemppareita löytyy tuolta kyllä ihan ketjusaleiltakin, niin kuin näitä tämmösiä, jotka riittää. Mun mielestä riittää, että kaveri lähtee messiin. Niin. Kaveri on jo tsemppari siinä. Niin ei välttämättä se ihminen tarvii niin kuin jotain pro-tason valmentajaa, koska niin. Sit mennään niin kuin jo vähän silleen, että mä halusin opetella ajaa autoa ja pyydän Mika Häkkistä tai jotain huippukuskia opettaa mulle. Niin. En mä niin kuin ymmärrä sitä, että tavallaan kun tavallinenkin ihminen toimii siinä, että se voi opettaa sulle auton ajamista, niin miksi tarvitsisi olla joku maailman huippu jossain, joka tulisi sulle neuvoa. Että tavallaan se, että se kipinä ja motivaatio siihen tekemiseen niin lähtökohtaisesti, niin olisi tietysti kiva, että se olisi jo siellä ennen kuin otetaan yhteyttä johonkin huippuvalmentajaan. Niin. Että tavallaan se oli mulla se pointtina, mitä mä ajattelin. Mutta niin. toki se, että joku voi niinku löytää siinä matkan varrella sen tekemisen innon ja rakkauden siihen lajiin, että tällaisiakin on. Että se on ihan hieno nähdä niitä. On, ja sitten jengi ei käsitä sitä ihan oikeasti. Kun mä oon niin kuin tietyllä tavalla oppinut arvostaa nyt enemmän sitä ennen sitä ja arvostaa, niin mun mielestä niin kuin voi sanoa suoraan sanottuna, että aika on rahaa. Et ihan oikeasti ajatella se, että hei jumalauta, jos sä laitat ihmiselle viestiä, että joo, et voit sä keksiä nyt mulle niin kuin tän ja tänne, mä pääsisin sinne salille. Hei ihan oikeasti, ota yhteyttä niin. Sit sellaiseen ihmiseen, joka oikeasti sua niin kuin tsemppaa sinne just salille. Näin, just ja ole sen jälkeen vaikka muhun yhteydessä, kun sä oot siellä salilla. Niin. Just näin, että kyllä se niinku tavallaan niinku, sullekin kaikki pienet avut ja neuvot, mitä sä jaat tuolla sitten niinku, tavallaan sen julkisuuden takana tai siellä niinku yksityisviesteissä, kyllähän sä vastaat viesteihin, niin se vie aikaa. Et kaikkeen ei vaan
pystyt niin vastailemaan ja kaikille kertoa pitkiä tarinoita. Kerro mulle nopeasti, että miten mä saisin paremmat hauikset tai kädet tai isommat jalat. Yhdessä lauseessa se ei onnistu. Se vaatisi vähän enemmän niin kuin vaikka tapaamista ja jutella, että minkä, niin kuin kyselet, että miten sä treenaat nyt ja näin poispäin. Ihmiset ehkä vähän yksinkertaistaa asioita välillä, että... Niin, ja sitten kysytään esimerkiksi semmoisia niin typeriä kysymyksiä, että niinku oikeasti esimerkiksi tässä on esimerkki, että mistä mä saan ostettua vaikka parapähkinöitä. Jumalauta, kato Googlesta tai käy kaupassa katto. Et ei niinku mä en käsitä tollaista, niinku mulla on frendejäkin moni, ne kysyy multa jotain ohjeita. Niin se uustavuttomia niin oikeesti. Joo, ne kysyy, että esimerkiksi, hei, et mä kuulin siitä, että sä oot sitä, mikä se leffa oli, missä sä puhuit mulle, että voit sä linkkaa mulle sen? Voi vittu, linkkaa itse, saatana! Oota, mä tässä 5 minuuttia kaivan sen. Kuulin, niin. Sä voisit itse tehdä sen. Joo, toi on jännä juttu, että ei viittitä nähdä sitä vaivaa, niin sitten pientäkään vaivaa niin. Tavallaan. Että se voi olla yksi haku ja sä löydät sen samanlaisen. Mutta musta tuntuu, että nämä ihmiset on niinku, niillä on tapana aina tehdä tolleen. Tai sitten ne on niin sanotusti lazy ass. Niin, että kaikki pitää tuoda tarjottimella tähän näin. Muuten mä en tee. Tai muuten mä en kiinnostu, ellei mulle se tuoda heti. Sun pitää referoida joku juttu mulle. Tuolla on joku uusi tutkimus jostain jutusta. En lue, voisitko referoida sen? Lyhennelmä siitä, ranskalaisin viivoin ja pääpointin, sitten minä luen sen. Mutta sä Excelissä se. Excelissä tänne näin, minä odotan kännykässä, että milloin se viesti tulee, ja sitten mä voin lukea. Ah, okei, okay, ymmärsin. Et ei jakseta nähdä sitä vaivaa. Niin. Mutta tää on nykypäivän ilmiö, on kaikki niin hektistä. Mm. Että tavallaan niin kun viestit pitää olla lyhyitä ja nopeita, uutiset, otsikot pitää olla osuvia ja tämmöisiä clickbaitteja ja sit pitää niin kun hyvin lyhykäisesti pitää saada se asia tietää, muuten mä en jaksa lukea yhtään. Niin, tai sitten se, että mikä se oli se parhain tutkimus, minkä sä luit tästä aiheesta. Niin. Ei jumalauta, kato itse sieltä niin, Googlesta. Niin. Tää on tätä. Se kärsivällisyys puuttuu hyvin monelta ihmiseltä. Ja sit tavallaan tämän tyyppiset ihmiset, kun menee salille, niin mun mielestä siinä on jo niin kuin ihan vääränlainen soppa niin kuin jo syntymässä, että oletetaan, että saadaan viikossa miellyttömät lihakset. Joo, ja joo, näitä sankareet on. Joo, että se, että niin kuin ihmiset ei taju, että jos me nyt katsotaan jonkun fysiikkaa, että ei vitsi, toi on kovassa kondiksessa, niin siinä on voinut mennä 15 vuotta. Että se on sen näköinen tänä päivänä. Ja sitten ajatellaan, että hitto, että mäkin haluun ton, että no mä tässä nyt ensi kevääseen, niin jos mä saisin ton kondiksen aikaiseksi, että miten niin kuin nopeasti. Ja sitten mennään sen salille ja ollaan 2-3 viikkoa ja todetaan, että ei vittu mitään ole tapahtunut. Niin. Ja sitten mäkin olen lukenut tosi paljon, niin kun sua on tullut seurattua Suomessa jonkun verran, niin lukenut kumminkin sultakin niitä jotain, kun joku on laittanut, että miten mä saan nopeasti tollaista lihaksi kuin sulla. Ja sitten ja mullekin tulee näitä tyyliä kommentteja, ei nyt ihan oikeasti ihmiset, te ette kasva parapähkinöillä ja ruokasaunalla. Niin pelkästään. Vaikka ne on hyviä lisiä monessa asiassa, niin sitä ei voi simplifoida, niin sä et voi yksinkertaistaa asioita niin silleen niin, että juomalla 5 litraa maitoa, niin sä kasvat tietyllä lailla, tai pitämällä jotain ihme pätkäpaastoa ja laihdut silleen. Niin. Ne ei välttämättä toimi sellaisenaan, mutta yhdistämällä ne johonkin isompaan kokonaisuuteen. Ruokavalio pitää olla kohdillaan. Kyllä mä niin kuin sanon sen, että niin kuin nyt on tullut hirveästi jengiltä viestiä, kun mä oon mainostanut parapähkinöitä ruokasoidaan. Mitä mä vedin silloin? Ja mikä se oli se hunaja juttu. Kuningatar mehillä. Just se, joo. Siitäkin niinku ihmiset saa kauhean riidaa. Mut se on oikeesti, se on jännä, miten jengi saa riidaa aikaisemmin. Mä oon lukenut tutkimuksia paljon. Niin. Että se on niin toimiva juttu. Niin ja siis kokeilkaa ihmiset itse, että jos joku asia epäilyttää, se on ihan sama siellä salin puolella ja syömisissä ja kaikissa, että tavallaan jos joku sanoo, että kyykkääminen on se ainoa oikea tapa saada isot jaksi, kokeilkaa! Mm. Jos se ei toimi, niin kokeilkaa jotain muuta. Ja sama näiden superfoodien ja muiden kanssa, että testatkaa. Ja sitten jos tuntuu siltä, että sit on jotain hyötyä, eihän ne ole välttämättä niin heti havaittavissa ne hyödyt, vaan se voi viedä niin kuin puoli vuotta aikaa. Mutta siis hyvinvoiva kroppa, niin kyllä sen huomaa. Ja sanotaan, että sen huomaa siinä vaiheessa, kun se kroppa ei voi hyvin. Niin. Se on jännä juttu, että sulla tulee ikävästä terveyttä siinä vaiheessa, kun sä menetät terveyden. Niin. Et sama juttu tuossa sun ruusun kanssa, mikä on ollut hirveän krooninen sulla. Niin nyt sä niinku huomaat se, että hei, että nyt niinku joku asia näköjään auttaa siellä. Niin.
koska se on niin kuin vähentynyt se uusiutuminen. Et tämmösiä asioita, niin kun sanot, voit hyvin, niin ihmiset on vähän silleen tuudittautuu siihen, että ei tässä tarvitse mitään tehdä. Kyllä ihmisen pitää tehdä paljon terveytensä eteen. Liikkua, syödä terveellisesti ja syödä vitamiinit ja rasvahapot ja muut. Että... Ja nauru on tärkeä. Ja huumori, kyllä. Se on ihan totta. Mutta niinku toi just mun piti sanoa niinku vielä että sen, että näistä, niinku, mikä oli mun mielestä huippuu, että joku oli nyt niinku, oli nähnyt ilmeisesti niinku mun, tai on... kyseinen henkilö vissiin mukaan itse asiassa ollaan juteltukin näistä, niin kuin, mitä mä oon aiheurvissa tilannut. Joo. Just tämmösiä, mitkä niin kuin luontaisesti nostattaa testosteronia ja hormonitoimintaa niin kuin kiihdyttää. Joo. Niin tää tyyppi kävi mittauttaa arvot. Okei. Okay. Ja se sanoi, että hän on nyt ostanut nämä tuotteet. Katsotaan, onko niistä oikeasti apua. Mikä on mun mielestä ihan huikeeta, että niinku se sanoi, että hän ilmoittaa sulle sitten, hyvä, mitä hyvä. On arvot. Loistavaa. Niin toi on mun mielestä makeeta, että, sit, niinku, että joku käy niinku oikeasti testauttaa kyllä. ja sitten saa sen faktan kyllä, niistä. Kyllä. Ja se on just mielenkiintoista nähdä, että jos sillä on esimerkiksi alentuneet arvot tietyissä niin hormonituotannossa, niin testosteronista jossain, ja sitten nähdään selkeä niin kohoaminen, niin silloinhan siinä ainakin voisi kuvitella, että jos ei mitään muuta, elintavoissa on tapahtunut muuta kuin tullut lisäksi nämä luontaistuotteet, niin kyllähän sen aika raakaa faktaa on silloin siinä vaiheessa, vaikka ei välttämättä ole aina kaikkia tutkimusta. Ja kuten tutkimustuloksiakin, niin niitä tai tutkimuksia, niin niitä voidaan tehdä niin monenlaisia, niin hakemalla tietynlaisia niin kuin tuloksia niistä, nekään ei aina ole, koska nyt me puhutaan just niin kuin lääkkeiden, tai siis ei lääkkeiden, vaan lisäravinteiden ja vitamiinien ja muiden tuotteiden käytössä, niin hyvin usein tulee yksi tutkimus, joka puoltaa jotain tiettyä asiaa, ja sitten menee pari kuukautta, tulee taas joku tutkimus, joka tavallaan kumoaa sen edellisen tutkimuksen. Niin se on aika jännä, että tämmöistä eksaktia tiedettä ei tässä asiassa niin kuin ole, kun puhutaan ihmiskehosta niin. ja ihmiskehon toiminnasta. Parhaimpia on nämä ruotsalaisten tutkimukset, mitkä yleensä, tai brittiläiset. Mitkä... Joo, kun ne saattaa tehdä sen tietyllä porukalla, tietyn ikäisillä ihmisillä, että sitten semmoista niin supermassiivista, joka vie vuosia oleviin tutkimuksiin, niin niitä ei varmaan tule kuin jollain lääkeaineilla, niin. lääkkeillä, joita sitten niin koitetaan saada joku niin vakava sairaus kuriin, semmoisia vaaditaan niin massiivisia tutkimuksia, että pystytään niitä sitten tavallaan käyttämään hyväksi, että tämä lääke toimii. No samahan se oli se muutamien vuosien takainen se sika-influenssa, mitä lapsille annettiin niitä rokotteita. Mulla sekin yhdessä vaiheessa mun mielestä, se on ihan hirveä tauti. Mä sain kanssa sika-influenssan 2009 syksyllä, mutta siihen aikaanhan tarjottiin sitä rokotetta. Ja mitä nyt ollaan todettu, niin se rokotehan on monelle lapselle aiheuttanut sen narkolepsian. Eli nää on niinku, tää on vähän tällaista tää, että mikä toimii ja mikä ei. Mun piti kysyä sulta, että ootko sä käynyt kertaakaan? Mä kävin elämäni ensimmäisen kerran, niin mun piti alkaa myymään semmoisessa yhdessä firmassa kalaöljyä, mikä toteutukin sitten ihan niinku vähän flopiksi. Joo. Tai siis silleen, niin ne tarjosi mulle siinä firmassa niinku sen, että mittautetaan niinku noin veren rasva-arvot. Joo. Niin nehän oli ihan päin prinkkalaa mulla. Okay. Et mullahan oli omega 6 mun kropassa ihan helvetisti. Okay. Ja 9 oli. Entäs 3? Sitä 3 oli tosi vähän. Okay, joo. Et nythän mä oon alkanut käyttää semmoista, mikä on vähän kalliimpaa. Sitä saa niinku luontaistuotekaupasta esimerkiksi ruohonjuuresta tai laakista. Tai niin semmoinen kuin Balance Street. Joo. Niin se on joku 35 €, mutta siis siinä on oikeasti kaikkia tarpeelliset. Joo, ja siinä on sitä just sitä, vissinkään mä en tiedä onks, mä en nyt niinku tästä, mä en tiedä sanonko oikein vai väärin, mut et ei olisi... Kyllä varmaan joku korjaa sen sitten, niin, jos korjaa. Älä huoli. Et raskasmetalli ja tällaista. Jaloistahan saa sitä paljon. Et kun ennen oli silleen... Et onko se poistettu siitä tavallaan? Vissiin vähän niinku sitä, että se olisi puhtaampaa. Joo.
Et kun kaloistahan niin kuin, tänä päivänä hän sitä, ennenhän sanottiin sitä, että ainakin niin kuin kaksi kertaa viikkoa syvä syvä kala. Mutta siitä ei ihminen nykyään saa niitä tarpeellisia omekoita, että pitää syödä lisäravinteena sitä omekaa. Kyllä, kyllä. Ja varsinkin jos sä oot vähän rasvaisella ruokavaliolla, niin kun mulla nyt, kun mä myön tätä ravinto-ohjelman pakettia, niin mulla on siellä selkeästi sellaisia ruokaohjelman runkoja, missä ollaan, mennään tosi matalalla rasvalla, joka tavallaan niin kun on hyväksi silloin, kun ollaan korkealla hiilarilla. Mä painotan niissäkin sitä, että ostakaa niitä omega-kolmosia ja saatte sitten niin kuin tavallaan niitä hyviä rasvoja jatkuvasti silloin, kun ruokavalio sitten ei itsessään ole kovin niin kuin rasvainen. Niin. Ja sitten välillä vaihtaa siihen loheen tai vastaavaa. Että kyllä niin kuin, monipuolinen ruoka, ja mä oon saanut siis nyt niin, kuin niin hyvää palautetta, että ton tyyppiset jutut toimii, että niin kuin, kyllä se monipuolinen ruokavalio tukee sitä, ja sitten kun se on niinku oikealla makrosuhteella sitä kovaa treenaamista. Mulla oli niinku niin aha-elämys silloin aikanaan 2003, kun mä rupesin sitä kehorakennusta sitten niinku kilpailutasolla tekemään, niin laitettiin ne safkat kuntoon Mähösen kanssa, ja tajusin sen ravinnon merkityksen, että herran jumala, mitä kehitystä siinä, että kyllä sun vaan pitää pystyä syömään niin pitää. Puhasta ruokaa ja riittävän paljon, niin se treeni muuttuu ihan eri tasolle se nousee. Niin. Ja mä veikkaan, että sulla on kans ruoan kanssa iso merkitys siinä, että sulla on noin kovat massat. Et jos et sä söis, niin sä kuihtosit ja kaikki tulokset putois. Joo. Ja mulla on nyt, mä oon sanonut välisana herkkuperse, että tulee välillä vähän niinku syötyy niitä. Onko se kova syömään? Siis tavallaan niinku, mä en puhu sitä, että siis Jessehän vetää tää Myvor-nimimerkin, Jesse Pynnönen, niin vetää semmos järkyttäviä kerta-annoksia. Mut että tavallaan niinku, missä me liikutaan sun päivän kokonaiskalorimäärässä? Ja osaatko sä yhtään? Jos puhutaan siis silleen, että mä soisin semmoista tasasta, että ei olla dietillä eikä olla niin sanotusti massakaudella. Eli semmoista niin perusoffikautta. Niin. Kyllä mä puhun, että varmaan siellä jossain 4 tonnissa. Ja se on pelkästään ruuasta? Joo. Okei. Okay. Tuleeko sulle sitten lisäksi vielä jotain palkkareita tai tällaisia? On siellä, saattaa olla, niin kuin, että mulla on nyt esimerkiksi tässä, mitä mä oon nyt täällä dietillä, niin mä vedän päivässä, mä vedän pari semmoista niin sanottua vihersmoothia. Että okay, mulla on siellä oikeasti tärkeät parsakaalia, marjoja ja no sitten siellä on kaikki matkat ja pitskut ja muut aika vahvasti sitten. Joo. Mineraalit ja antioksidantit sitten. Joo. Mut siis 4 tonnia ja sä oot semmonen 110 kiloa nyt vai? No nyt mulla on niinku tippunut, mulla oli tänään alimmillaan, mikä oli jännää. Niin. Mulla ei normaalisti tipu, jos mä esimerkiksi tankkaan tai mitään. Niin toi eilinen haaste, niin se pudotti mut 400 grammaa kropasta painoa. Se neste, kato varmaan, se diureettina toi, niin sä joit paljon yli 4 litraa nestettä, niin se, ja kahvia, ja ne sen verran paljon, niin mä veikkaan, että siinä niinku kusi lensi loppuun. Ja kattokaa hei, tuo tosiaan niinku möykyn juomahaaste, se on ihan äskettäin julkaistu sinne YouTubeen, niin käykää tsekkaamassa, se on hulvatonta menoa siellä. Se on ihan ällistyttävää. Se kuuma juominen. Siis mä en ole koskaan edes ajatellut tota. Mä en tiedä mistä se lähti. Mä muistan sen, kun mä olin tehnyt sen Heepo TV:n joulukalenteriin, mikä sit jossain vaiheessa, kun mä riitaudin Broidin kanssa, niin sehän toisti sen koko joulukalenteri. Mut sehän oli ihan floppi, olihan se ihan paska. No ettei saisi ikinä tehdä, että suutuspäissään poistaa, koska ne on kuitenkin sitä aikakautta kuvastaa. Niin ne on mun mielestä hauskaa. Tiedätkö, mikä on parasta? No. Mulla on ne kaikki tallella. Sulla on ne vielä? Mulla oli se tyyli, että kun mä kuvasin jonkun ohjelman, niin mä otin sen talteen. Ai perhana, sä oot kyllä ajatellut pitkälle eteenpäin. Joo. Mut harva säästää. Niin. Mut siis toi oli hirveä silloin ekan kerran, kun mä sen tein. Mulla oli lähes tyhjä vatsa. Okei. Okay. Se mietit, varmaan, tiedätkö sä mistään jo viime kramppaille. Mietit, kun vedät 4. Mulle silloin se oli niinku pienempi, että siinä oli 12 juomaa. Okay. Ja siinä ei ollut silloin limua mukana. Okay. Siinä oli kaakao, kahvi, tee ja sit siinä oli vesi. Mä en muista, olikohan siinä oli kahvi 4 kuppia, teetä 4 kuppia, kaakao, olikohan siinä 2 kuppia. Mikä niistä kivoin juoda? No se vesi tietenkin, perus vesi, mutta jos vettä ei puhuta, niin onko se kaakao tai kaakao? Niin se on kaikista parasta. Mutta sekin on. Jos se on liian makea. Joo.
tuollakin videolla näkee, kun mä yritän kaapia lusikalla sitä. Mä alkoi oksettaa se niin, kuin niin paljon siinä. Mä ajattelin, että nyt tää kaakaohan nyt on helppo. Kaakao muutenkin, niin kuin vaikka se on tuli kuumaa, mutta niin, se on niin kuin sen hyvää. Se on ja se on jännä, vaikka se kaakao olisi kuinka kuumaa, ja niin se jauhe jollain lailla aina vähän sitä lämpöä vie sit pois. Totta kai. Että sen kai pystyy niin kuin vetämään. Sitten se uppoo, niin. Mut tee mua ihmetytti, että mä pystyin vetämään sen teen niin kuin lähes oikeesti niin kuin tuli kuumana. Okay. Että siinä ei ollut mitään. Mut kahvi. Kahvi. Se ei se mennyt. Ei mennyt. Siis se oli niin polttavan kuumaa. Ja kahvi niin kuin, mä en tiedä mikä siinä on, että mä oon huomannut sen siinä juomahaastejutussa. Siinä tapahtui jonkin asteinen ketjureaktio, kun sä juot eka kahvi ja sit sä juot teetä. Ja. Niin ne jotenkin niin kuin keskenään vetää semmoisen hirveen myllyn tuonne maahan. Ei, joo. Mä voin kuvitella, että jotain tuommoista on. Ja tommoista, mietit, kun teet... Eikö tuollaista tee koskaan niin normaalista? Ja mietit, kun... Sä oot ihan kahvin jäljellä teen. Sitten... Ja mietit sitä, että kun kahvi kumminkin, ja kahvi kumminkin niinku mustana, niin semmoinen, ketä ei ole tottunut juomaan, se on, niin se alkaa närästää ja sattuu ihan niin, se. Ja hei, mietit teetä, jos et juo paljon, musta niin tee, oho, mikä alkaa. Oho. Et mäkin otin... Ja määriin vielä, niin, se oli 5 kuppia mulle. Mut tiedätkö, mikä siinä helpotti vähän sitä? No. Kun se on piparminttuteetä ja piparminttuteessa sanotaan, että se on vasta vatsaystävällisempää. Okei, okay, okei. Okay. Niin se ei käynyt mulla silleen. Se käynyt niin pahasti. Joo. Mut se mä muistan silloin ekan kerran, kun mä sen vedin. Siis se oli vielä, mä jouduin hirveellä kiireellä vetää, kun niinku eksä oli jossain poissa ja mä sain rauhas kuvassa. Okay, niin. Sit se on yhtäkkiä ovikello. Niin. Sit mä sanoin, kiire, loputsi, sä olisit siinä, moro! Kiitos, moikka! Laita peukku ylöspäin, klik. Niin se oli niinku, ja mulla tuli ihan hirveä olo ensinnäkin. Mitä tästä tuli nyt eilisestä? Eilisestä ei ollut kaikki lisäksi se, että mä kävin suolista tyhjennyksellä ja sitten tuota, niin tuli oikeesti, kusta tuli varmaan 3 litraa voin kehosta. Voin kuvitella. Se on jännä. Mulla illalla vielä sen jälkeen hirveä nälkä. Okay. Mä otin illalla vielä ruokaa. Aika hyvä. Ja vedin sokeriton limuun. Siitä kun sä mainitsit siinä videon alussa, että just sitä kuumasta kahvista, että se kuuma juominen, kun aina puhutaan, että kun syödään lämmin ateria, se täyttää enemmän. Tekikö, oliko vähän tuossa vähän sama juttu, että kun joi kuumaa kahvia, niin se tavallaan tosi oudu, kun sanoit, että se polttelee keuhkoissa. Joo, se polttelee. Joo. Siis se tekee sen, että totani, kun se on kuumaa, mutta niin se ei tee käytännössä, alkuunsa se ei tee semmoista täyttävää oloa. Kyllä se jossain vaiheessa. Joo, se tekee jossain vaiheessa, mutta se tekee semmoisen niin tosi kuumuuden ja inhottavan tunteen mahaa. Ja sit mietit sen, että kun sä vedät, on keitetty kahvia, mikä on, ei ole niinku, onko se, sanotaanko se keskipahdoksi vai miksi sitä sanotaan, missä on niinku, jos se on 3/5. Joo, joo. Niin, se on aika, missä, joo, joo. Se on aika vahvaa kumminkin. Joo. Ja sit se, että mä keitin vielä yli niitten kuppien määrän. Ja se ei meinannut riittää niille kupeille. Se oli niin vahvaa se kahvi. Me oli hyvä, kun me Broidin kanssa laitettiin niihin mitallisiin. Sitten mä olin Broidille, että pitäisikö tässä tehdä vähän vahvempaa. Sitten mä olin silleen, että no laitetaan tänne 7 niin kuin näet. Sitten Broidi oli, tee kompromissi, laita 9. Ei helvetti. Sitten mä laitoin 9. Ja se oli super mustaa kahviin, kato vielä. Ja mieti, kun se pärähtää se kofeiini. Ei mikään ihme, että se espresso on tämmöisessä pikku kupissa. Koska sä et oikeesti voi juoda sitä litratolkolla ja nyt sä menit semmoista espressoa niinku litratolkolla. Kato, kun mullahan oli kaiken lisäksi se, että mä olin ostanut, mä en tiedä, ootko kuullut semmoisesta lisäravinteesta. Jossain pori-skeneessä on kuullut tai tälleen näin, että jotkut tykkää vetää, niin mikä ei kuulemma tulisi tullin läpi. Niin. Mutta ei mulla ole mitään ongelmaa, niin se on niinku luontainen lisäravinne, mutta sitä ei saa Suomessa myydä, niin Johimbe. On tuttu nimi, joo. Niin sehän aiheutti mulle ihan jumalattoman pääkivun. Ja mulla oli ihan hirveä pääkivu. Mistä niinku käytetään sitä Johimbe? Mä en nyt muista. Sehän kai jollain lailla maksimoi jotenkin, että mä en itse tutkinut hirveästi, mutta mä oon kuullut niinku siitä juttuun. Mutta se ensinnäkin, että se maksimoisi jotenkin ilmeisesti salilla pumppii paremmaksi. Ah, ja sitten okay, seivässä olisi vähän erehtiä. Mä veikkaan, että se verenkiertoa kiihdyttää, eli se varmaan lisää jotain. Kyllä mä huomasin sen, että verenkiertoa kiihdytti, koska mulla oikeasti mä kahvia yrität juoda siinä. Muutenkin hirveä olo. Sitten sä aiheutti sellainen tupla päänsärry siinä. No joo.
Ja kun miettii teessäkin, mustassa teessä on kuitenkin aika paljon kofeiiniä, mikä on jännä, että sitä ei oikeastaan ikinä missään mainita paljon teessä. Siinä on tosi paljon kofeiiniä. Niin. Siinä on vissiin ihan samat määrät mekin kuin kahvissa. On, että... ja mietit, että 10 kuppia kofeiini. Niin. Siinä tulee huonoa. Mä oon joskus ottanut yliannostuksen kofeiinitabletteja ja mä oksensin sen jälkeen. Joo. Mä olin dietillä ja mä olin niin väsynyt duunissa, mä olin R-kioskilla hommissa ja päivällä kun tulee niitä hiljaisempia hetkiä, että tehdään sitten jotain muita juttuja ja asiakkaat on vähemmän. Mulla iski ihan järkyttävä väsymys siihen. Sitten mä otin yhden, ei mitään, meni joku vartti. Tuli. Oliko 100? No oli joo. Jo. Eli mä niin otin gramman. Eli 1000 milligrammaa kofeiini. Sitten mulla tuli semmoinen omituinen, mä rupesin hikoilemaan aivan hirveästi. Elimistö lähti niin kuin, vähän semmoinen myrkytystila. Fiilis. Mutta oliks paita, oliks sä duunis? Mä olin ihan, että kainalot hikisen. Sitten yhtäkkiä mä huomasin, että ei vittu, mulla tuli semmonen, että rupes pyörryttää. Mä menin vessaan ja oksensin. Sitten se meni ohi. Eli se tavallaan, kyllä se kofeiinikin on myrkkyä, kun sitä liikaa saa. Varokaa niitä kofeiinitabletteja. Kyllä en mä totakaan suosittele ketään lähteä oikeesti haastamaan. Paitsi että joku oli YouTubessa jo kommentoinut, että no mikäs tossa nyt oli niin kuin vaikeeta. Niin, mikäs tossa oli niin vaikeeta. Kokeile itse. Kokeile itse, niin. Sä tee video ja katsotaan pääseksä se, saaksä vedetty se tuolle. Ja se hien määrä. Voi huvittaa. Mulla on oikeesti siinä haasteessa, mulla on oikeesti pakko ottaa paita pois siinä. Vaan sen takia, kun mä tunnen kun hikeen valuu. Hiki valuu norona se... siellä selkärankaa pitkin. Hei, otetaan tähän väliin. Mulla on sulle pieni ylläri. Okei. Okay. Eli minun uusi kirja. Ehkä tästä saat jotain. Ei, jotain vitsi, tää on suur kunnia. Jotain tota, itsellesi. Siinä on treeniohjelmia ja liikkeitä. Myös niitä old school liikkeitä, että sä voit näyttää Anallekin sille. Se varmaan tunnistaa sieltä muutamat. Ja parasta sanon, että se sun selkäreeni, minkä sä teit. Niin. Mä muistan, kun sä laitut mulle jollain videolla vai laitat sä Facebookissa mulle kommentti, että niin. Eikö se ookin pirun hyvä? Niin. Siis se, no mä tein oman niinku, kombinaation siitä vipuvarsikoneesta. Joo, joo. Se, että kun sä teet sen se puolikkaan ja sit kokonainen. Joo. Niin mä tein sen silleen niin, että kun sä oot tehnyt sen, joo. Niin sit sä vedät siihen päälle, vedät kokonaisia, tai joo. Sit sä vedät niitäkin puolikkaita, kummallakin kädellä. Siis okei, okay, aivan. Joo, se antaa vielä jäätävemmän polteen. No varmasti, sinne. Koska se veto pysyy niin kuin ja sit sä tavallaan kulutat enemmän, kun sulla on molemmat puolet joo. Työssä. Et se, joo, se on myös paha. Siinä oli, mä en muista, onko mä tehnyt nyt Rasilan Mikolle ja tälle Mialle, niin mä oon tehnyt mun muistaakseni silleen sen, että niinku toi vajaa ja kokonainen. Ja. Sitten sen jälkeen, kun on tehnyt sen sarjan, niin on otettu kokonainen. Ja sit vielä siihen päälle on otettu... Vielä joo. Molemmia käsin. Joo, ja ensin niinku per puoli. Joo. Ja sitten ja vielä loppuun se. Ja sitten niinku tyyliin kymppejä. Kymppejä, niin, joo. Siihen on tykästynyt ihan sikana, niin kuin, että Mikko vetää melkein joka kerta aina sen selälle. Mä joskus, siis mä oon tämän bongannut tämän puolikas kokonainen liikkeen, niin... Mä en muista, olisiko se ollut joku Darren Charles tai joku, joka jossain videossa joku... Olisiko 2000-luvun puolessa välissä, niin tuli joku video ulos, missä se teki sitä liikettä. Sitten mä muistan, että Takaman Tomi innostui kans tekemään niitä puolikkaita, ja, siis se oli puolitoista toistoa. Ja siinä oli joku sellainen ajatus, että se niin kuin, tavallaan niin kuin, siinä tulee niin kuin tupla venytys, niin, ja sitten tulee sellainen puolikas supistus, ja sitten taas venytys, ja sitten sellainen raju supistus joo. Sinne. Niin se, en mä tiedä siinä fysiologista, niin kuin mikä siinä niin kuin tavallaan on se... Se juttu, mutta on se niin erilaista tehdä vaan yksi toisto ja yksi kokonainen, kun sä teet sen tavallaan niin kuin, sä aktivoit osan siitä lihaksistosta selkää ja sitten vedät sen ihan kokonaan, niin kyllähän se syö vähän sieltä niin kuin, että se toisto mikä se liikkeen nimi on? No, mikä Nyyssis. Se? Onko se Nyyssis liikkeen? On. Okei, saa sen markkinoida joo, sille. Ja mulla oli kaverit, joille mä näytin taas sen liikkeen. Niin ne sanoo, että möykky. Okei, okay, no niin, se vaihtaa nimiä. Se on mulla aina jollekin, kun mä näytänkin sen. Mä sanon, että nyt mä näytän Nyyssiksen liike. Joo, hyvä. Ja se on mun mielestä on mahtava se. Siis mä en ikinä saanut niin hyvää poltetta latseille. Joo. Kun se, että vedetään narulla se hiihtoliike. Just näin, just. Ai saa. Siis hyvin niin kuin, aliarvostettu on toi pullover narulla. Siis sitä harvoin näkee, niin
ehkä tehdään alkuun. Jengi ei osaa tehdä sitä se oikein. Pitää tehdä isolla painolla pitkää sarjaa. Ja just semmoinen niinku raju. Ihan kuin hiihtää. Just näin, että sä niinku lykkisit menemään tasatahtiin. Joo. Ja sun sukset jalassa sä vedät niinku ylämäkeen koko raju repimistä. Ja sit kun sen yhdistää niinku tavallaan pääliikkeen kanssa superina. Tai vaikka triplasettiin silleen, että se on niinku viimeisenä semmoisena repivänä liikkeenä sinne. Se on ihan hullu, se on ihan hullun tuntu. Ja se on paljon tuskaisempi, kun sä teet vaikka ylätalia tai alatalia. Sitten kun sä menet sen ne sä vedät tavallaan kauhealla raivolla, mutta sitten tää 30 toiston pullo, sä sanoit, ei vittu mä jaksan. Siinä mä muistan, kun sä teit mulle sen, kun sä tulit painaa. Joo, vie silleen, pysy alhaalla vaan ja veny. Ja jengihan on tykästynyt, kun mä oon tehnyt kolmen kompon niin kuin ojentajaliikkeen. Joo. Narulla, että on eri kulmat. Joo, ja loppu on se, että sä otat niinku narusta yhteen. Ja ihan kuin sä hakkaisit puita tai tälleen. Tää on se. Se on niinku mekaaninen pudotus. Joo. Että sä niinku mekaanisesti helpotat sitä liikettä. Itse se repii sieltä ojentajan puolelta. Okei, pakottaa sitä niinku verta sinne lihakseen. Että noi on hyviä. Noi on sairaan hyviä. Ja tavallaan niinku tämän tyyppisiä juttuja, mitä mekin tehdään, niin mä voin kuvitella, että tuolla salilla, kun sä meet, otit ensimmäisiä kertoja siellä ja treeniuran alkutaipaleja, niin siinä on, ongelmahan se on se, että siellä on niin hirveä määrä liikkeitä ja laitteita, mitä sä voit tehdä, mutta sitten, että sä osaat niin tavallaan sieltä löytää jotain hauskoja kombinaatioita ja näitä, niin ne on tavallaan sit vaan niinku löydettävä. Sä näet jonkun tekevän tai kaveri tulee neuvoa sua, tai sit sä löydät siitä kirjasta tai netistä tai jonkun blogista jonkun hyvän jutun ja sitten omaksut sen itsellesi. Niin se, kun siellä on niin älytön määrä, mitä sä voit tehdä, niin juttuja, niin miten sä sit poimit sieltä? Se liikkeiden kirjon määrä, se on niin suuri, että tavallaan hukut siihen ja sä et osaa enää löytää niitä oikeita juttuja sieltä. Tavallaan tämmöisissä tilanteissa on just kiva bongata jostain videolta joku juttu tai jonkun blogista, että sä kerrot jonkun hyvän triplasetin ojentajille ja sitten joku menee testaamaan ja sit ehkä keksii, että hei, voisiko tää toimii tolle jutulle ja tolle jutulle. Niin, että osaa jakaa sen. Niin, improvisoi siellä salilla aina jotain, että nää on niinku tärkeitä. Mä sanon, että sun on pakko siitä, minkä mä vedin analle sen treenin. Sulla on pakko kokeilla se jalka prässissä, se jalkareeni prässissä. Miten se meni? Mä en muista, oliko siinä, että siinä vedetään putkeen 3-8. Joo. 16 ja sarjoja on 8. Okei, joo. Ja sä vedät silleen, että sä vedät niin isoilla malmeilla, millä sä jaksat, yhdellä jalalla. Okei. Okay. Eli 6, sit vaihdat jalkaa 6, sä vedät putkeen sen 8 sarjaa. Okei. Okay. Se hapottaa jalot ihan tota. Ja onko se silleen niin, että mihin se jalka, laitetaanko se sinne vähän ylemmäs ja siis siihen suurin piirtein keskelle. Että se aktivoisi niin kuin koko. Joo. Ja alas asti. Joo. Pitkällä liikkeellä. Ja okay. Niin alas kun saa. Periaatteessa silleen niin, että niin alas, kun jengi on nyt niin kuin hirveästi valittanut mun prässäämisestä. No. Siitä, että niin kuin esimerkiksi kun mä otin 600 toistoja ja sanoin, että joo, toi on vähän enemmän paino, niin se olisi sama kuin tekisit pohkeita. Jengi ei taju sitä. Se lyhyellä liikelaari. Lyhyellä, että mulla niin kuin aktivoituu se, että se on koko ajan jännitys päällä. Just näin. Niin kuin sama on siinäkin, kun otetaan se 8 sarja, niin justiin se, että että se liikerata olisi sellainen, että se lihas pysyy koko ajan jännityksessä. Just, okei. Okay. Ihan lukkoa ei lyödä ylhäällä, ja sitten tavallaan ei viedä niin alas, että se tavallaan lepää siellä. Joo. Siis se on kova. Ihan... Mutta siinä saa olla varovainen, ettei laita liikaa rautaa. Joo, ei liikaa. Ja sitten se, ettei riko paikkoa. Lonkan koukistajat ja näin ihan helvetin kipeäksi. Joo. Mä oon tehnyt niinku yhden jalan niin, että mä oon niin tavallaan aktivoinut takareita ja pakaraa silleen, että mä oon vienyt sen ihan ylös ja sitten mä oon tuonut sen tänne ihan niin kuin tavallaan kyljen luo. Siis mä oon laittanut jalan sinne niin kuin kelkan yläosaan, mutta mä liikun taas sitten sillä alakolmanneksella siinä sen yhden jalan kanssa. Eli mä en tuo sitä ihan ylös asti niin. Ja tavallaan pidän sen vedon takareita ja pakaraa. Ja se on rankkaa, siihen ei hirveästi malmia tarvitse laittaa, että se hapottaa. Ei tarvitse, mä olin huomannut sen ja sitten se, että ensinnäkin toi on ihan ällistyttävää toi, sen jälkeen kun mä jätin nämä muut lisäravinteet pois. Että kun hävisi se niinku
sä tiedät, että niinku just että kun välillä lihaksissa on niin jäätävä paine, jos nestettä on paljon, niin hävisi se ylimääräinen neste, niin huomasi, että pystyy treenaamaan oikeasti isoilla malmeilla, ettei tule semmoista kipua. Niin, ihan ällistyttäviä noin niinku, että... Sä pystyt tekemään aika hulluja treenejä. Joo, että niinku maastavetokin, niinku mä olisin, että vois kokeilla huviksi, että paljon maastavetoa menee, niin otin 270 sumoa ykkösen. Se on kova. Niinku, ja kaikki penkit ja kaikki. Ja mä veikkaan, ei ole varmaan semmoinen liike, mitä sä tekisit niinku 3 kertaa viikossa. Ja, että se olisi semmoinen, niinku, vaan se on yksi liike muiden seassa. Mulla oli se yhdessä vaiheessa 3 kertaa viikkoa. Oli vai? Okei, okei. Se oli ihan brutaali, että voi sanoa, että... Mihin painoihin sä oot päässyt? Yli 300? En ole päässyt niin suuriin painoihin. 280. Se on kova, kova. Se on kova. Suurin niinku. Että kyykyssäkin mulla oli... Kyykyssä mulla alkoi hipoa jo 3 hunttia, tuossa on ollut 270. Se on hullu. Ja sitten eikö se vapaalla tangolla vai missä mitissä? Vapaalla tangolla ja mä otinkohan mä sillä 270 kakkosen. Huhhuh. Mä en muista, onko 270 vai 280, tubesta löytyy. Mä muistan sen vielä, kun ihan se kuvattiin. Niin. Sen kuvasi tuolla salilla tää tiskin takana oleva tää, mikä on... Kilpailu ennen, mä en tiedä, tiedätkö sä Haten? Semmoinen kalipäinen kaveri, old school podari. Nimi ei ole. Joo, lempinimellä sanotaan. Varmaan näkisin sen. Kyllä sä varmaan tiedät sen, kyllä mä uskon. Niin se tuli kuvaamaan. Joo. Ei jumalauta. Se oli unohtanut laittaa kameran nauhoitukselle. Ei. Se hieno nosto. Joo. Mä olin silleen, mä sanoin silleen, ei jumalauta niinku ihan oikeesti, onks tää niinku, mä sanoin, että nyt sä kuuset, sulla on välillä tapana, niin, että sä huijaa. Niin, sä kuuset. Kamera ei ollut päällä. Joo, niin. Niin. Sit mä sanoin, että kato vaikka, niin, sit mä olin, ei jumalauta. Sit mä olin vaan sinne selkeä, siellä oli jengiä tsiigaamassa paljon, ja sit mä olin silleen, että hei nyt ihan oikeesti. Me tehdään silleen, että mun se oli 250 nosto sillä. Joo. Ja mä keräsin itseluottoa hirveästi. Joo. Mä tehdään silleen, että mä laitan 270 tohon oikeesti. Ja uudestaan. Siihen tulee varmistaa toinen ja se otetaan uudestaan. Ja. Sit siinä oli jengiä kannustamassa. Ai saakeli. Kakkonen. Ei jumalauta. Ihan hullun kova. Ihan hullun kova. Siisti. Ihan sairaan siisti. Mut toi on kyllä jännä. Ja kyllähän sulla on niin paksut jalat ja paksu lihaa, että kyllä se niinku tavallaan tukee hyvin sitä ajatusmallia, että pitää olla myös noita kovia sarjoja, voimapuolen nostamista, mut yhdistettynä taas sit niihin sun kovin intensiivisiin treeneihin. Sähän nykyään oot siirtynyt yksijakoseen. Joo, mä olisin, niin kun, joo, toiminut mulla niin hyvin, että maksimoi mun voimatasoja. Mistä tää idea lähti sitten? Se oli 18-20-vuotiaana mä treenasin yksijakoisella aika lailla ja mä huomasin sen kehityksen, kuinka älytöntä se oli. Että niinku sarjapainot nousi ihan hirveisiin lukemiin. Ja sit mä ajattelin, että miksi mä en kokeilisi semmoista, mikä mulla on toiminut vuosia sitten. Mm? Että mä en todellakaan ala ajattele ikinä sitä, että joo, nyt mä oon vanhempi, että mulla on ikää enemmän. Niin, että tekisin vaan isojakoisia. Mä oon ikuisesti se 24. Niin on. Mut niinku... Sitten mä ajattelin, että kokeillaan. Ja sitten mä aloin katsoa, että kun jonkun 3 viikon sisätyyliin, niin vaan sarjapainot nousee ja nousee. Sitten mä aloin, ei jumalauta, että en mä tästä halua poistua. Niinpä. Mutta se on poikkeuksellista, jos ajatellaan niin kuin, niinkin pitkälle edennyt kilpakehorakentaja kuin säkin oot, niin vaihtaa koko paketin täysin sinne semmoiseen hyvin simppeliin tekemiseen, mistä mä itse asiassa aika paljon puhun noissa kirjoissa itsekin kohdalla, että yksinkertaista. Ja se yksi lihas ei tarvitse 5-6 eri liikettä ja 10 eri kulmasta, vaan se voi olla just tätä yksijakosta, yksi liike per lihas, mutta sitten sitä kun toistaa viikkotasolla 3-4 kertaa niin. Esimerkiksi, niin se voi olla, että se voi olla se shokki, minkä se on vaatinut se lihas kasvaakseen. Mutta mulla on ihan, mä voin sanoa, että mulla pyörii ihan älyttömissä lukemissa, että mun saattaa olla reeni, mutta mä vedän sen reenin aina. Mä osaan sen suhteuttaa, että se reeni on maksimissaan 1,5 tuntia. Okei, okay, joo. Niin, mulla on oikeesti reeneissä saattaa olla per lihasryhmä, mulla on 12 sarjaa. Sitten mulla saattaa olla reenejä, missä mulla on yleensä silleen, että toinen reeni on, missä on esimerkiksi vähemmän 9. Sitten on semmoinen tosi niinku massa, niinku
voimapainotteinen reeni, missä on vain 6 liikettä. No niin, eli sä tavallaan kans kierrätät sitä volyymiä, voimaa, joo, ja sit sieltä väliltä et, olevaa. Et on niinku niin sanottu tommonen, puhutaan 60-80 niinku prosenttinen massareeni. Sitten on toinen reeni on yleensä sit saattaa olla semmosia pitkiä toistoja, pumppailua, mut nekin saattaa olla isoja malmeilla. Joo, just, mut, just. Mut sitten on niinku viimeinen päivä, jos mä teen 3 kertaa. Joo. Sitten jos mä teen 4 kertaa, niin sit mun saattaa olla sen kolmannen reenin jälkeen on taas semmonen pumppitreeni. Silloin te treenataan oikeesti kevyttä. Että ne paikat niinku vetreytyy, että ne on, valmistautuu seuraavaan just viikkoon. Just näin, just niin, näin. Se kolmas treeni on sit oikeesti se on niinku semmoinen, että sit siellä otetaan sillä ihan saakeli isoa. Ja pidempiä taukoja ja valmistaudutaan täysin siihen nostoon. Joo. Palaudutaan edellisestä sarjasta niinku huolella, joo, että saadaan syke alas ja joo, joo, just näin. Tää on just tätä mun mielestä, mitä mä oon nyt itsekin, niinku, kun mulla on noita valmispaketteja, noissa pienijakoiset, jotka oli hirveän suosittuja, tää mun Super 7, eli kun Arnoldin Golden 6, niin mulla on Nyssiksen Super 7 ja siinä on lisätty siis yksi liike enemmän, mitä Arskalla oli, ja otettu vähän eri kantilta. Ja siinä on kans mulla, että tehdään voimatyyppisesti, ja sitten tehdään tätä volyymiä. Eli tossa on jännä kombinaatio, että kun sä todellakin niinku otat välillä niinku superkovaa sen treenin, ja vähän lyhyempää sarjaa, mutta mennään niinku oikeasti sinne, se fokus on ihan erilainen. Ja sitten taas se on taas niin eri maailmasta se, että sä vedät sillä kovalla intensiteetillä lyhyet tauot ja se hiki lentää. Se on ihan yhtä rankkaa sekin. On se on välillä jopa tuntuu, että se volyymipäivä on rankempi kuin se voimapäivä, jossa saadaan levättyä niin kuin sarjojen välillä. Mutta että molemmissa on se oma niin kuin aspektinsa, mikä, kun ne tavallaan sulautuu yhteen sit toisiinsa pitkällä aikavälillä, niin se tuottaa tulosta. Joo, että mullakin on mulla se tyyli, että mulla on niinku Doria Yates ollut semmonen niinku ulkomaalaisista kehonrakentajista, on mun semmonen suurvaikuttaja. Niin siltä mä oon ottanut just sen tyyliä, sen high intensity. Tehdään helvetin isoja raudoilla ja tehdään niinku oikeesti treeni mahdollisimman nopeesti. Kyllä. Et kyllä niinku mulla on ollut treenautettavia, niin voin mä sanoa, että kun mä oon tehnyt niille tollaista treeniä, niin on ekaksi ollut vittu ihan paskaa. Ja sit seuraava vana päivänä, että ei helvetti, että on mennyt hyvin perille treeni. Siis ja on ollut tyytyväisiä ja kiittänyt, niin kuin, että oikeasti täällä saa tulosta. Ja sitten on huomannut, että 2-3 viikon päästä, hirveän monihan on halunnut tuota yksijakosta muuta. Kyllä. Niin 3 viikon päästä on esimerkiksi silleen, niin kuin Miakin, kun mä oon treenauttanut, niin se oli jo yksi ollut treenaamassa. Ja niin sanoi, että hän otti oikeasti jollain 20-30 kiloa melkein enemmän niin kuin just näin liikkeessä. Just että se hämmästyi itse. Kyllä. Mutta siinäkin mä sanoin, että siinä on semmoinen treenautettava, että mä sanoinkin, että sulla on ihan ällistyttävä niin kuin naiseksi voimataso. Että sillä on vähän semmoinen, että sitä pitää vähän niin potkia perseelle. Sillä on vähän se, että se meinaa niin kuin periaatteessa luovuttaa, mutta sitten kun sille sanoo, ei sieltä löytyykin se uusi vaihe. Ihan älytön niinku. Naiset on kyllä hauskoja tavallaan valmennettaviinkin, koska niillä on useasti aika kova se asennoituminenkin siihen, koska mä ymmärrän sen, että naiset haluaa kans näyttää, että me pystytään tehdä samoin liikkeillä ja suhteutettuna samoilla painoilla niin omaan massaan nähden, ne ei luovuta. Ei. Tavallaan ne saattaa olla arkoja ottaa jotain isompaa painoa käyttöön, mutta sit kun sä saat suositeltua ja vakuuttelet, että tästä ei mitään hätää, että mä oon mukana siinä, niin yllättäen sieltä löytyykin virtaa ja voimaa niin, ihan toisella niin tavalla. Niin mimmitkin niin useasti vähän aliarvioi omia voimia ja omia niin tehoja treeneissä. Ja niin niillä on se motivaatio yleensä aika korkea tehdä. On. Ja siis sen mä sanon mun mielestä, niin kuin, mitä mä oon sulta ottanut, mistä mä tykkään, just se, että otetaan niin kuin pitkiä toistoja, huomasin sen, että kun mainostitkin mun muistaakseni joskus jossain, että reisiä saa paremmin niin kuin kokoa ja näkyvyyttä, mitä enemmän tekee pitkiä toistoja, niin mullahan alkoi sen jälkeen lohkeilemaan. Ja mä muistan sen, kun salilla oli yksi, mä muistan kaverin nimeä, mutta ei tarvitse välttämättä nimiä mainitakaan, mutta kumminkin, niin se oli mulle, kun sä tiesit, että mä oon kova kyykkää, sitten tuli sanoa mulle, että ootko nähnyt Vertin reenivideoa, että se otti aika kovan kympin tossa 200. Joo. Ai jaa, mä otin itse asiassa eilen 220 toista. Ei jumalauta. Ei saa. Sen on ollut näkemässäkin mun mielestä joku, että kun mä oon ottanut sen joku, kovaa. Ainakin 18 toista ottanut 200. Toi on ihan järkyttävä tulos. Ja videolla on, missä mä otan 220, otanko mä
13 toistoa. Se on ihan siis ihan älytä, että kun siis toi on ihan hulluja lukuja. No ihan platsi on semmoinen, mistä mä oon saanut niin, vaikuttaa niin. Sen kyykyssä se, mikä oli se, kun se otti monta toistoa. Se on 23 vai 24 toistoa, kun se tekee se 203 viidellä tai jotain tällaista. Yli 230 kiloa. Platsi on ollut. Se on ihan hullu. Ja niin kuin mitä mä oon seurannut, niin sulla on ollut suuri vaikuttaja jalkareeneissä just platsi. No, mutta se on taas ihan, niin no mulla on taas se just se toinen aspekti siinä, että välttämättä niitä kyykkyjä ei tarvitse tehdä, että saadakseen tulosta. Mutta sitten jos tehdään, niin kuin sä sanoit, että tehdään sillä lihaksen liikealueella, mistä väitellään aina, että onko se järkevää tehdä. Mutta jos me tykätään pilkkoa esimerkiksi, kahteen osaan, etureidet ja takareidet. Niin, sä treenaat etureisiä, tai sä haluat tehdä etureidet selkeästi ekaksi ja sitten keskittyä takareisiin. Niin kyllä se tavallaan se lyhyt liikerata, mitä sä teet etureisille, niin se kyllä se jakaa mielipiteet tuolla moni silleen tuollaisilla painoilla. Kun tavallaan sä kompensoit sen lyhyen liikkeen pitkillä sarjoilla ja isoilla painoilla, eikö niin? Joo. Eli sä, jos me tehtäis pitkää liikerataa ja vietäis ihan pohjasta asti se prässi, niin meidän on pakko pudottaa painoa niin pois niin ja ottaa lyhyempi sarja. Ja totta kai se ottaa, mutta se on silloin, jos tehdään jalat ihan vaan omana päivänä, yksi treeni jaloille, ei takareisi erikseen, niin kyllä mä silloin suosittelen, että tehdään se pitkä liikerata ja pumpataan sinne. Silloin osallistuu ihan eri tavalla kokonaisuutena jalat. Mutta noi on ihan erilaisia noi treenit, kun me tehdään joku 600-700 toistoa etureisille, niin kuin prässiä ja radioidoksiin. Niin. Silloin sä et voi mennä sinne pohjaan asti. Ja jengi ei tajuu sitä, sit kun siellä on joku oikeasti salionne, mikä on tsiikannut. Miksi teit vajana? Miksi teit vajana? Ei se ole vajana, teet etureisiin. No niin. Ai jaa. Sitten mietitäänkin jo, että hetkinen. Se etureisi, totta kai etureisi aktivoituu sieltä alhaalta asti, mutta se, että me ei haluta esimerkiksi pakaraa mukaan siihen niin massiivisesti, niin silloin me tehdään sieltä 15 sentin liikeradalla. Niin, se on, mutta mä sanoin, että pelkästään sellaista treeniä sä et voi loputtomiin tehdä. Sitten me tehdään niitä syviä kyykkyjä, silloin noin koivet on tommoset. Niin. Perhana tukit. Mut siis mä en tiedä mitä sä oot tykännyt, oot sä paljon reenaillut semmosella salilla, mä en tiedä mitä Meijersillä oli, mut sä varmaan tiedät sen, millä itse asiassa taisi Platsikin reenaa silloin joskus. Se, että mennään niinku makuuvilteen. Joo, ja suoraan ylös, joo, se pystyy. Siis se oli mahtavaa. Sitä mä oon päässyt muutamaan salilla testaan ja mä veikkasin, että tonne Myyrinkin on ainakin suunnitteilla, että siitä tulisi se vastaavanlainen laite. Et se tota, se on aika raju, koska siinä sä pystyt niin monen tyyppistä treeniä tekemään niin, siinä. Se on aika raju. Mun vaimoni on tykästynyt, kun mä oon siellä sporttimekas silloin täällä käyty, niin, siellä on semmonen just se ihan, mä otan niinku ihan selkälattiasta. Joo, niin se nikkaa siitä ihan sikana. Et sä pystyt sen tehdä niin takareisi akselille kanssa, jos sä haluat. Niin pystyy, niin pystyy. Vielä semmoset lyhyttä, siis niin ihan mieltä. Helvetti, mulla on monet kerrat siitä perseen ihan. Älä pystyy. Oikin se persen raista. Se on paha. Mut hei, otetaan vielä ennen kuin lyödään lukkoon tää, niin, otetaan semmonen viihdeosio. Sä oot nimittäin, mä tiedän, sä oot kova pelaamaan pelejä ja tullut ihan skidista asti likannut kaikista peleistä. Onks nyt joku peli, mitä odotat kovasti tulossa? Mä oon kattonut, niin mä tykkään tommosesta niin vanhasta ajasta, jotenkin toi Red Dead Redemption 2. Joo, se kakkonen tulos tän kuun lopulla. Se on ainakin niin ostoslistalla. Joo. Onks nyt joku peli, mitä sä oot viime aikoina pelannut? Mikäköhän se peli on se? Ja mikä on ollut semmoinen? Se on vähän Max Payne ja Matrixin tyyppinen. Mikäköhän sen pelin nimi on? Se on niinku, se oli nyt tarjouksessa tuolla Stores hiljaa. Se on vähän vanhempi peli vai? Se on itse asiassa tullut mun muistaakseni tämän vuoden alussa. Okei. Ja siinä on niinku silleen, että se on alkuussa, se on vähän semmoisessa niinku, niin sanotusti unimaailmassa, niinku Max Payneissa. Ja sit se pääsee vissi siitä unimaailmasta. Et se on oikeesti... Joku kauhupeli vai? Ei vaan, siis se on enemmän semmonen niinku, vähän niinku, olisikohan se jollain määrin vähän niinku fantasiatoiminta. Et siinä on vähän semmoista, että siinä on unimaailmaa ja... Ja sä et muista nimeä! Itse kun mä en muista niinku, kato kun mä, mulla meni hermot peliin. Mä muistan, kun mun broidi kokeili sitä, se tuttaa ihan paskapeli. Okay. Se ei päässyt eteenpäin siinä. Mut sit mä pääsin eteenpäin siinä silleen, että sieltä tulee niinku ovista, ne ovet niinku jossain taivaassa, niin valaistuu ne ovet ja sit sieltä tulee niinku pahoja
tyyppejä. Ja siinä on silleen niin, että jos sä et osu niihin niin ensimmäisellä kerralla tai parilla kertaa luotiin, että jos niin sä osut päähän, niin se kuolee saman tien, tai jos kroppaa yhden kerran, niin se kuolee, se pirstaloituu. Okay. Mutta siinä on sekin riski, että saa mut ohi ja sulla alkaa kurit loppu. Ja sitten yhdessä kohtaa siellä, missä sä olet, niin jos sulla ei ole riittävästi kuteja, niin sä et pysty hakkaa ehkä mitään. Okay. Ja mä oon jäänyt semmoiseen kohtaan, että mä yritin varmaan aloittaa sen alusta sen pelin, koska mulla ei ole kuteja riittävästi. Säästää niistä, okei. Okay. Täytyy katsoa, mikä toi siis peli on. Peli on niinku, siinä pelissä on kansikuvassa äijä, milloin niinku, silloin, mä en tiedä, ootko sä pelannut tätä, mitkä nää oli, kun tuli ensimmäiset nää pleikkari move-pelit, missä oli toi, se oli se rikospeli. Missä se lähti, se äijä lähti etsiä sitä, sen tytär niinku kidnapattiin. Sitten siinä pelattiin, siinä oli yksi etsivä, mikä veti astmapiippuun, kun piti ravistaa. Ei vittu, miten mä en muista tätä. Mäkään en muista sen pelin nimeä. Niin, onko siinä se... Niin, siinä on vähän samannäköinen, joo, samannäköinen se hahmo. Se on viiksiä ja partaa ja musta letti, ja siinä on sellainen pitkä, vai onko siinä sellainen keski... pitkä semmonen musta niinku rotsi päällä. Mut se, ja sit siinä on, että siinä... Onko se vähän semmonen manga-peli, siis japanilaisten? Ei. Okay. Se on enempi semmonen niinku, mihinköhän sitä vois vertaa. Se muistuttaa jollain määrin ehkä, sit tulee niinku Max Payne 1, Max Payne 3, ja vähän niinku Matrix-tyyppinen, kun sä pääset siihen oikeesti hakkaamaankin sen hahmolla. Et siinä okay. Niinku, mä en tiedä, pääseekö sitä äijää jossain vaiheessa jollain määrin kehittää, koska mä nähnyt videoita siitä, että se pystyy tai potkia tai okay, muut niinku liikkeelle. Minkä tyyppisiä pelejä sä yleensä tykkäät pelailla? Niinku, minkä... Kauhupelit on. Ja mä odotan, niin kuin, jos nyt niin kun sä kysyt, että mitä mä odotan, niin mä odotan kaikista eniten ehkä Resident Evil 2. Okei. Onko se niin kuin, se on ihan Resident Evil, onko se niin kuin joku viimeinkin vai? Se on näistä uusista, niin kuin, kun on tullut niin sanottu uusi Resident Evil. Joo. Se, mistä sanottiin, että on vuoden kauhean kauhean. Okei. Niin se oikeesti, jos... Mikä niissä siinä on se jännitys ja adrenaliini, kun se nousee. Kun mä katsoin jonkun Facebookissa, niin oli hirveä iso ilmoitus siitä, että kun oli isä antanut 5-vuotiaan tyttären päähän sen VR-virtuaalilasit ja laittanut Resident Evil. Se on ihan kauhea varmaan. Siis se on varmaan jäänyt hirveät raamat sille skidille. Mun mielestä Mikellä oli se VR, ne VR-lasit sanoi, että se on kyllä niin kuin hyvin ahdistava, kun se on niin, sä oot niin siinä, onko sä päässyt testaamaan niitä VR-lasit? En, ja toihan on tää nyt tää Resident Evil, jos vähänkään tykkää tää kauppeli kokeilla, niin mä sanon, että vitsi kun mä muistan, mikä sen Residentti, mä oon sanonut sen takia niinku uudeksi ykköseksi niin sanotusti, ja nythän siitä tulee kakkosnimellä mun mielestä. Joo. Niin, ja tota, niin sitä kun pääset testaamaan, niin se on niin todentuntunen. Voi kuvitella. Sama on nää, mitkä nää on nää, Outlastit. Joo. Siinä kun se äijä menee videokameralla tutkimaan mielisairaalaa. Aivan, joo. Siis se on ihan sikahyvä. Se on tosi ahdistava. Joo, mut sit se kakkonen mikä tuli. Joo. Mikä... niin kuin kertoo niin kuin jostain tämmöisestä saatanallisesta kultista, niin se ei ollut mun mielestä niin hyvä, koska ykkösessä oli se, että kun sä komeroja joudut piiloutumaan, vaikka se grafiikka nyt ei ollut mikään ihan huikea, mutta se oli säikky, niin siinä sä oikeesti joudut sillä hahmoon, sä joudut tyyliin ränkyttää sitä ohjainta, että se pidättää hengitystä. Eikä, kiva. Ja sit kun se tyyppi tulee, niin se saattaa oikeesti huomaa sen. Niin, että se pitää oikeesti olla silleen ihan... Mut mä sanon oikeesti, mikä olisi kova, kun sä tykkäät skifistä, jos se on ikinä kokeillut. Niin. Alien Isolation. Ja mä tiedän sen, joo. Se on kuumottavin kauhupeli, mitä mä oon ikinä pelannut. Mun mielestä Broidi pelasi sitä, ja mä oon nähnyt, se on ihan kuumottavaa. Siinähän sä joudut mennä kans kaappiin piiloon. Mä en tykkää niistä. Mä muistan, kun mä sitä Fallout 4 pelasin, ja sit kun siinä oli kans tota... Ja sit Witcher 3 oli ne semmoset kauhutehtävät, missä mentiin semmoseen ihmeen vanhaan... Tordi jollain saarella ja sitten kun siellä oli niitä aaveita nousi esiin, se oli ihan paskat housu, äkkiä pelotan tämän kohan pois. Ja samoin siinä Falloutissa, kun oli niitä ghouleja ja muita, jotka tota, sitten oli semmoinen yksi semmoinen kauhutalo, missä niitä tuli kans joka paikasta seinien läpi ja tota, heräili siellä. Siis, ne on tosi kuumottavia, siis varsinkin tämmöiset pelit niin kuin, mikä se on se, mikä hemetti se oli semmoinen peli, semmoinen kauhupeli, missä helikopteri syöksyy maahan ja sit sulla on niinku taskulamppu tai joku tämmönen. Meillä on Alan Wake. Olisiko se ollut, ei ollut Alan Wake, mutta se oli semmoinen, sä menet semmoisen ihme
löydät sen kylän ja sit siellä oli se just se, että kun sä et näe oikein mitään, että siellä on helvetin pimeätä ja sit sulla on suurin piirtein, sä löydät jonkun pienen joku kivääri, jos on kaksi luotia kanssa, sit sieltä tulee jotain kauhuörkkejä sitten ja sä joudut niitä pakenemaan. Siis ne on oikeesti, kun se tunnelma rupee niinku pikkuhiljaa imasee sut siihen pelimaailmaan, niin ne on pimeässä huoneessa esimerkiksi illalla pelaa, niin kyllä se ne ei välttämättä toimi, jos sä niin kun istutaan iltaa kavereiden kanssa, kun jotain bissee niin. Kauhean meteli ympärillä, niin se peli, mut yksin, vaikka kuulokkeiden kanssa, että sä kuulet sen atmosfäärin siinä, ja sitten narahdukset ja pienetä. Kyllä ne osaa tehdä hienoja pelejä, noi pelitalot nykyään. Evil Within on ollut kovia kans, mistä mä oon tykännyt. No olisiko se ollut just se, mikä siinä tehtiin? Siinä selvitetty jotain. Siinä itse asiassa, mä en muista, siinä ei ollut haulikko, tai siis silleen se alkujuttu, voi olla, että siinä on ollut haulikko alussa. Eikö siinä ole semmoinen, että sä kuvaat semmoisella kameralla koko aika? Niin kun... Siinä ei kuvata. Sä saat semmoinen musta, sä saat semmoisen termogeenisen sen kameran silleen. Se on Outlastissa. Onko se just Outlast? On. Okei. Okay. Se voi olla, että se on Outlast 2. No se on just sitä, mä... siinä crashitään, se taitaa olla. Joo, sitä mä pelasin. Joo. Just Broidi pakotti mun pelaa yhden striimissä sitä ja mä olin silleen, se on ihan sairas peli. Ja Last of Us on kova. Se on kolma kanssa. Sitten tulee kakkonen. Joo, ihan pian. Joo, ja se kertoo vielä jostain prätkäjengiläisestä, mikä on tosi niinku hyvä idea. Mutta mitä mä odotan, mistä mä oon tykännyt? Mä en tiedä, ootko kokeillut näitä Walking Deadin näitä sarjakuvia? En oo, mutta ne vaikuttaa pirun hyviltä. On hyviä. Joo. Ne on hyviä. Niin se on monta episodia, mitä joo, etenee. Ne on oikeasti, ja ykkönen on parasta. Okei, joo. Kertoisi tummasta kaverista. Joo. Ja nythän ne on päässyt, nyt se vissiin pääsee ihan loppuun, nyt niinku tavallaan loppuun. Joo, nyt tuli vika. Ai nyt tuli vika, ootko senkin jo pelannut? Sitä mä en oo pelannut, okay. Mulla on kertoo se edeltä, mä meinasin, että mä nyt ostan, se on, toi on tosi hyvä ollut toi Clementinein tarina, mikä kertoo siitä. Ja, totani, ja se oli hyvä siitä, kun tuli välimuoto siinä yhdessä välissä, tuli se Michonen. Joo. Niin se oli mun mielestä tosi hyvä. Mutta mikä on mun mielestä huikeeta, kun Darylistähän tehtiin silloin Pleikkari kolmoselle se oma pelinsä. Joo. Niin nythän ne tekee oikein kunnon Walking Dead-pelin, mikä on ihan oikeasti, se näyttää ihan kuin siinä olisi ihmiset. Joo, se tulee ensi vuonna. Tulee, okei, joo. Tuleeko tämä samalla lailla sitten? Vai ei, vaan tämä on ihan oma pelissä. Peli, okei. Okay, tämä on tyyli joku, mikä tämä GTA-luoja on? Rockstar. Niin, joku tyyli tämmönen Rockstarin tyyppiseltä niin kuin tekijältä. Siisti. Ja se on iso tekijä siis. Joo, niin ihan ällistyttävä krappa. Mahtavaa. Nyt on tulossa tosi paljon niin kuin mahtavia, niin kuin sä mainitsit tuon Red Dead Redemption 2. Siellä on, onko se 110 gigaa se peli vielä pleikkarilta tilaa? Mieti, minkä koko siinä pelit on, kun joskus aikanaan niin kuin Amigat ja tota, ihan ensimmäiset, ihan ne oli ihan muutaman megan. Ne pelit niin kooltaan, niin tota, nyt pelataan 110 gigan niin. Kokoista peliä. Et siis ihan käsittämätöntä, ihan no, käsittämätöntä. Mulla on pakko kysyä sut, kun Amigan pelaaja on ollut. Niin. Pelasitko Amigan ikinä Karate Kidia? Pelasin. Siinä oli se kärpäinen. Joo, muistan äärimmäisen hyvin. Se oli, eihän se ollut sen kummosempi se peli, mutta siis just ne välijutut siinä, kun sitä kärpäinen. Jää piti rikkoa siihen, muistan hyvin. Eikö se pitänyt jotenkin silleen, niin joo. Sä vemputit sitä ja sitten oikeaan kohtaan. Joo. Sitten siellä tuli krank. Joo, muistan kyllä hyvin. Kyllä Amiga, just viime striimissä Broidin kanssa, Jukalla oli se 2-vuotis juhlastriimi, niin, haastateltiin semmoista Amiga Bill-nimistä tyyppiä, joka on siis mua vuoden vanhempi, 75, ja se on 16-vuotiaasta asti pyörittänyt New Yorkissa semmoista Amiga-klubia. Okay. Jossa niin kuin jengi kerran kuussa kokoontuu ja näytetään omia ohjelmia ja demoja ja muita, pelataan ehkä pelejä ja vietetään niin kuin hauskaa iltaa niin. Amigistien kanssa. Ja tota, se on niin kuin siitä asti tähän päivään, Amiga on tavallaan vielä elossa fanien toimesta. Et Amigahan tavallaan se korporaatio tuhoutui jo 94 ja se tavallaan lopetettiin tietokoneiden tekeminen, mutta jopa pelejä tehdään tänä päivänä vielä Amigalla. Siis mun mielestä on ihan huikeet ja makeeta. Se on jotenkin niin iskostunut niin kuin just meidän ikäisiin, jotka on niin kuin lapsena päässyt kokemaan sitä pelien läpimurtoa. Niin. Koska nykypäivänä, kun nuoret, jotka pääsee niin kuin
sä alat rupea pelaamaan, isä ostaa uuden pleikkarin sulle niin, ja niin päästään pelaamaan, niin ei ne lapset välttämättä taju arvostaa näiden pelien hienoutta. Minkälaisia ne oli silloin ennen? Ne oli tosiaan niin kuin sivulta päin ohjattavia pompi, niin, hypi ja tällaisia pelejä, jotka oli kyllä hyvä grafiikka ja hyvä musiikki siihen aikaan, mutta jos tänä päivänä semmoisia pelejä tulisi, niin ihmiset olisivat, että tällaisiksi te pelasitte silloin, kun te olitte skineet. Tämä on ihan supervaikea. Että yleensä Amigan pelit on semmoisia, että sä pääsit hyvä kuin minuutin ja sä delasit ja sitten niin, niin, alusta uudestaan. Nykyään voi seivata ja, niin, ja, voi, ja jatkuvasti niin kuin aloittaa siitä edellisestä kohtauksesta, että se pelaamisen haasteellisuus ei ole ihan sama. Me puhuttiin silloin sunkaan tuosta, silloin kun käytiin reenaamassa, niin sanotusti tutustuttiin. Joo. Silloinhan mä en tiedä muistatko, kun mä puhuin, mun mielestä sanoit, että säkin muistat, että sä tykkäsit siitä, niin muistat sä Tenchun? Tenchun, joo. Siinä oli se oli semmonen niinku Kiinaan sijoittu, Muinais-Kiinaan, missä oli äijällä hiippailtiin, sulle samurai ja sit sun piti sniikkaa ne kättä. Hämärästi muistan tällaisenkin, joo. Ja niin se mä oli, muistan sen aina, kun mä sain se sen pelin. Se on helvetin vaikee. Joo, joo, joo. Mä sain sen pelin ja mulla ei ollut muistikorttia, pleikkari. Aivan, nyt muistan hyvin, joo, kun se oli se, joo, siis se joudutaan ottaa alusta. Vai helvetti. Faija oli silleen, että no niin, nyt lähdetään mummolla käymään. Ei, 2 tuntia pelattuja. Joo, ja sitten kun se, ja ne muistikortitkin on sellaisia, että niissä ei hirveän monta seiviä saanut laitettua. Joo, 8-bittinen muistikortti oli. Ja sitten jos sai 2, niin se pelasti sen tilanteen, että sä pystyt tallentamaan. Kyllä nämä on muuttunut, nämä konsolit. Mutta Tentsustahan nyt tulee Tentsun tyyppinen uusi peli tehdä tämän nykyhetken. Okei. Okay. Mun mielestä on ihan, se on mahtavaa, että tavallaan hyödyntää niitä vanhoja teemoja. On munkin mielestä. Ja nyt mä sanon tässä sen, että nyt salee jotkut, ketkä kattoo, niin, mä oon käynyt miestenhuoneella kommentoimassa, kun oli mun mielestä naurettavaa, että miestenhuoneryhmä on luotu. Joo. Sehän pitäisi puhua kaikista niinku pelaamisesta. Ei, pelaamisesta nimenomaan. Ai. Vaan siellä pitäisi olla, että se just niinku naisten huoneella näitä salaisia seksiä, fantasia, okay, juttuja ja kaikki. Niin, pitäisi olla, kato näitä niinku äijien meininkiä. Niin mitä siellä sit puhutaan? Jengi jakaa sinne niinku jotain pleikkariin ykkösen. No mäkin olisin sellaista. Sit tästä mä kommentoin. Mä laitoin sinne kommenttiin, että onks tää joku 4-vuotias ryhmä niinku. Et mä ymmärrän loukkaantui. Joo, ne loukkaantui. Mä väittelin yhden kanssa siellä pitkään. Mä sanoin silleen, että pointti olikin se, että mä en ymmärrä tietyllä tavalla. Totta kai mäkin tykkään pelaa. Joo, tälleen, totta kai. Mut se, että niinku pelataan joka päivä vaikka esimerkiksi, että se aika vie elämästä niin paljon aikaa, että pelataan vaikka jotain 16 tuntia ihan no joka joo, päivä. Joo. Niin se on mun mielestä ihan älytön, ellei silloin oikeasti joku tarkoitus, että sä tienaat rahaa sillä, että striimi tai tähtäät jonnekin kilpailuun, mistä saa rahaa. Niin. Mutta kyllä mä ymmärrän, että joitain on semmosia, jotka pelaa. No jollain on ollut aikaa niin paljon. Niin, ja kyllä mä ymmärrän sen, että jos on kipeänä, että niin, pystyt tehdä mitään joo, muuta. Niin totta kai kyllä mäkin tykkään. Ja kyllä joskus johonkin peliin, niin siis jääkoukku. Sulla on vapaa, joku hyvä vapaa päivä ja mitään tekemistä. Satava räntää tuo, niin sä sanot aamulla joskus ysiä, että otan tuossa kahvia. Ja sä huomaat, ei vittu, mä oon 6 tuntia pelannut putkeen. Joo, kyllä mulki, kyllä mulki on noita. Kyllä niitä joskus tulee niitä päiviä. Mä ymmärrän just, niin mä en sitä pointtia just sanonut, että jos mut on se, semmoinen, että ei pääse. Joka päivä joo, pelataan. Joka päivä. Mä tiedän tapauksia, jotka homehduttaa. Se on. Pitäisi olla sit vastapainona just joku, että sä pelaat tietyn ajan päivästä, jossa nyt dikkaat ihan hulluna sit pelaamista, ja sit meet ulos niin, ja teet jotain muuta. Niin, niin sit tavallaan, tavallaan niinku liika, jos jotain on, niin se pitäisi olla semmoinen maalaisjärvi. Se elämä päivästä alkaa muuten sit pyörissä niinku vaan pelien. Se yhden jutun. Joo, yhden jutun kyllä. Ja sit on silleen, joo, nyt mä pelasin tällä läpi, niin mä voin käydä oikein uuden just pelin. Mulla oli tosi paha tää skidinä. Sä oot tehnyt joo, tätä, joo. Mulla on ollut skidinä tosi paha. Sitten käytetään slippaa uuden pelin. Joo, ja uudelleen taas, ja pelinivari, nyt mä vaihdan tämän, mä saan uuden tilalle. Kyllä nuorilla varsinkin pitäisi olla ehdottomasti sään. Aikuinen voi sitten, täysikäinen voi tehdä ja vanhempi ihminen ihan mitä haluaa, aivan niin sama. Mutta tavallaan nuoret, jotka sitten vasta siinä iässä, että pitäisi vielä opiskella ja niin tehdä muitakin sosiaalista kanssakäymistä harjoittaa, niin kyllä pitäisi olla peliajat tavallaan niin vanhempien antaa. Ja tämä Fortnitehan on hirveästi. Se on ihan mielettömän. Varsinkin se mobiiliversio, niin se kuulemma, onko se montakohan miljardia se teki tuottoa heti ensimmäisen 15 miljardia vai mitä se oli niin kuin, se Fortnite tehnyt tuottoa. Ja se on ilmainen peli. Niin on. Että tavallaan se kaikki ne mikrotransactionit, mitä se tehtiin,
niin niitä ei tarvitse, jos et sä haluu. Okay. Niin siltikin jengi ostaa kaikkea niin ostaa, niin ekstra aseen tai jonkun modifioidun jutun ja sit sä maksat rahaa siitä. Mut mä tykkään, mä oon kokeillut, mikä tuli pleikkarille, mistä mä tykkään enemmän, niin tää pubki, mitä sun broidiskin taitaa pelaa. Niin se on jotenkin, mä tykkään enemmän. Onko se tullut pleikkarille? On. On vai? On, on. Okei. Okay. Siitä mä tykkään. No miten se, miten se tähtääminen siinä, kun sä sillä ohjaimella, onko siinä vähän semmonen, että se automaattisesti löytää sen? No, siinä on automaattisesti ja sit siinä on kai se, että mä muistan, onko tyyli L2:lla, niin painat L2, niin sä saat tähdättyä, että se voi ampua päähän. Et se on niin kuin Far Cry 5:ssä, niin siinä on se, että sä voit ottaa se auto-aimin siihen vähän messiin, se vähän jeesaa. Joo, joo. Ja sitten jos et sä heti laukaa, niin se katoaa, se niin kuin unohtaa sen, että se hetkesti niin kuin jeesaa sua siinä. Mutta et sä pysty, jos sä ajattelet, PC-llä sä oot hiirellä ja näppiksellä ja pleikkarin, sä oot sillä ohjaa, mutta sä oot sille, se ukkeli menee mulla aina. Niin. Tatilla ohjaa, se on aina se, hoi, kaveri on tuolla, niin menee hutiin koko ajan. Mä en tiedä, mikä siinä on, mä oon jotenkin aina ohjaimella tykännyt. Mä oon taas tietokoneen, mä muistan, kun Broidi laittoi mulle PUBG, niin se laittoi mulle ekan kerran. Ja joku Counter-Strike. Ja se sanoi mulle, että kokeile tätä, niin laittoi vielä mulle kuulokkeet päähän. Ja se vielä laittoi kaiken lisäksi. Onneksi se ei laittanut mun minnekään striimiin. Niin, se laittoi mun live-tilaa pelaamaan. Niin. Ja sit laittoi mulle kuulokkeet päähän. Ja sitten vielä Broidinkaan nauro, kun ne sanoi, että sä näytät ihan siltä. Tuollahan oli laitettukin miestenhuone, eli joku laittanut siellä, että oot sä tän veli tai jotain, se on jonkun tunnetun pelaajan. Okei. Okay. Nopeasti katsottuna, niin me ollaan vähän samannäköisiä. Joo. Pro-pelaaja. Broidi sanoi, ja kummatkin broidit, että näyttää ihan siltä. Ja sit mä yritän vaivalloisesti. Eikö se tullut mitään? Ei. Sitä pitää harjoittaa. Se tavallaan semmoinen hieno mekaniikka hiiren ja näppiksen kanssa. Se on semmoinen vuosien työ. Ei sitä opi tosta noin vaan. Mut sit tavallaan just niinku ton ohjan, niin sä sanoit, että sä ohjaimella pelaat. Joo, ihan yllättävän hyvin. Joo. Sekin on varmaan semmoinen taito, minkä sitten taas joystickithan on sellaiset, että ne on aluksi tosi monelle haastavia. Mm. Että se ukko saattaa just no joo, mulla sinne. Se just siellä tatilla, kun yrittää kääntyä. Se pelaat sä sit niinku näppäimistöllä? Ei, kyllä mä tällä ohjaimella pelaan, koska pleikkarilla tulee pelattua. Mulla on se, että mä aina Broidille sanon, kun sanon, että miksi et sä PC-tä pelaa. Se on, mulle niinku pelaaminen on semmoinen viihde juttu, että mä tykkään tulla tähän sohvalle. Tiedätkö sä röhnöttää tässä niin, että sä voi näppiksen tehdä sohvalla. Sä tarvitset työpöydän, tietokoneen ja sun pitää istua tuolla. Niin ja sit sun pitää olla hyvä istuma tuolla. Just semmonen ja asian. Niin mä haluan tavallaan, että se pelaaminen on semmonen elämys tai semmonen vapaa-ajan semmonen mukavaa. Se on hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Niin silloin sä voit niinku mennä tälleenä. Niin, että sä tässä voi niinku näppiksen ja hiilen kanssa tehdä. Vaan ohjaan on ainoa vaihtoehto niin tavallaan niin siihen, että sen takia mä niinku dikkaan. Ja pleikkari on kyllä, täytyy sanoa, että nyt tulee just pelejä, joita PClle voi olla, että tulee vasta vuoden päästä joku tää Red Dead Redemption, niin sehän tulee nyt pleikkarille. Ja se voi olla, että siinä menee ainakin puolisen vuotta ennen kuin PC-pelaajat pääsee nauttimaan tästä Rockstarin uudesta pelistä. Niin. Ja mun mielestä on ihan huippua se, että, niinku, että miten ne oikeasti nykyään, niinku mäkin, mulla on nykyään se, että vaikka mulla olisi rahaa ostaa uutena se peli, niin mä oon silleen niin maltillinen, että mä saatan odottaa, että se vähän tippuu. Koska nykyään tippuu tosi nopeen, että saattaa olla myynnissä viikon sillä hirveellä hinnalla. Sitten tulee plussasiakkaalle 35 euroa. Kyllä. Niin kuin tää nyt, mitä mä oon miettinyt, minkä mä oikeesti haluaisin hommaa, minkä sä taisit hommaa, kun mä kattelin sulut mun mielestä tämän striimiikin siitä, niin sä olet ostanut sen vampyyrin. Joo. Se on hyvä. Niin, mä en jännä. Ihan sikana noissa vampyyrijutuissa. Siinä on mahtava tunnelma. Okay. Se vaan vie hetken aikaa, että siihen pääsee sisälle siihen taistelumekaniikkaan, mutta siinä on aika paljon, mä veikkaisin, että sä tykkäsit, siinä on aika paljon sitä, että se ei ole pelkkää taistelua, vaan siinä on sitä, mitä vampyyrit muutenkin tekee, että ne niin kuin lumoaa sen ihmisen. Siinä on sitä. Siinä on paljon käytetty aikaa niihin dialogiin, että sä valitset tavallaan oikean lauseen ja sä saat sen ihmisen houkuteltua vaikka jotenkin sivukujalle ja sit sen jälkeen takapäin puret sen imet sen veret ja sit, tavallaan kaikki se sun toiminta vaikuttaa sit siihen ympäristöön myös. Siinä on aika jänniä elementtejä siinä pelissä, mutta se voi olla ehkä vähän erilainen, että se
on näennäisesti open world se peli, mutta sitten kuitenkin sä et ihan heti pääse joka paikkaan, niin että ne aukeaa pikkuhiljaa ne. Mutta se on hieno. Se on... Mikä siinä on, niin jos mä saan kysyä, siis sille, että mikä siinä on idea siinä pelissä, kun mä mietin, että onko se, niin kuin, kun mä näen siitä sen trailerin, niin mä päättelin, niin kuin oma päätelmä oli, että onko se vähän niin kuin semmoinen, että se on niin kuin vähän Bladein tyyppinen, että se on niin kuin niin sanotusti vähän niin kuin tällainen päivänkulkija, mikä jahtaa niin kuin on, joo, joo, siis ikään silleen niin, että se on, on, on siis tämä Espanjan tauti jyllää 1900-luvun alkuvaiheessa niin, niin Euroopassa ja kuolleet ihmisiä on ihan sairaasti joka paikassa. Ja se on vissiin saanut se tyyppisen Espanjan taudin ja se on kuollut, suurin piirtein kuollut, mutta joku vampyyri on jostain, ja siinä ei kerrota miksi, se paljastuu myöhemmin, niin joku on pelastanut sen, eli purrut sitä, mutta ei ole imennyt kuiviin, vaan tehnyt siitä vampyyrin. Niin, niin. Ja se rupeaa selvittää tavallaan, että mitä on... mä en muista, että kuoliko siinä sen silloin joku vaimo tai joka mä en muista, että kuoliko se vai etsiikö se sitä vai tällaista, mutta että silloin se yrittää niin kuin saada... Aluksi on tietysti ihan hämillään, että mitä hemmetti on tapahtunut. Ja se tajuu, että sillä on kykyjä ja voimia, ja pikkuhiljaa se tavallaan vahvistuu. Ja siinä on hyvä tarina, siinä on mielenkiintoinen tarina, ja se etenee aika vauhdikkaasti, ja se grafiikka on ihan huikea. Ja sitten se tosiaan, niin kun, sillä on niin kun niitä kykyjä, mutta se on jotenkin hassusti, että se ei ole semmoinen örkkivampyyri, vaan se on niin kun ajatteleva, niin kun fiksu vampyyri, vähän niin kuin Blade on. Että sillä on niin kun kykyjä ja sen, sen on pakko tavallaan kuitenkin sitä verta imeä, että se pysyy hengissä. Mutta että, siinä on paljon, se tapaa sitten kaikenlaisia, ne sivuhahmot on ihan törkeä hienosti tehty ja osa, että niillä on tosi pitkä historia ja tarina ja se kyllä imasee se peli. Sille pitää tavallaan sitä antaa aikaa, että sun pitää olla semmoinen mukava iltapäivä ja kaikki muut tyttöystävät pois kämpästä ja sit keskityt siihen peliin, että se vie hetken aikaa, että sä pääset siihen sisälle ja okay. No, hyviä pelejä. Kun mä en dikkaa ihan sikana näistä kaikista vampyyristä. Ne on mahtavia, se on kyllä hieno. Mutta se ei saanut niin hauhean hyviä pisteitä, että oliko siinä sitten joku juttu, mikä sitten ei niin kuin houkutellut niin paljon sitä suurta massaa niin pelaajia, että olisiko se taistelusysteemi on aika haasteellinen ja muuta, mutta sen sanoit sen, että sä odottelet aina vähän aikaa ennen kuin ne pelit tulee niin tarjoukseen. Niin toinen hyvä pointti, mikä siinä on, että useastihan ne pelit julkaistaan aika raaka versiona ja niissä on bugeja aika paljon. Niin sekin on vielä hyvä, että jos se on puolisen vuotta ollut myynnissä tai 3 kuukautta niin. Tai kuukautta, niin siellä on niitä patcheja tullut aika paljon, niin on, jotka on korjannut niin on. Ne virheet. Ja se peli voi olla ihan super paljon parempi 2 kuukauden kuluttua kuin silloin, kun se osti sen uutena. Niin. Ja se oli silleen, että ei vittu, tästä niin voi seinän läpi mennä ja grafiikka ihan tiiäksä, mössöytyy välillä ja siinä voi olla jotain ihan älyttömästi mikkoja. Niin. Ja se saa huonot arvostelut, kunnes sitten siihen tulee niitä korjauspätsejä ja uusia versioita. Mutta tätä mä en ymmärrä, niin mä dikkaan mafiasta. Joo, ja se sarja. Niin niissä on aina bukeja. Mä joudun oikeasti sen yhdenkin mafian, niin... Sen kolmosen me joudun aloittaa se uudelleen alusta, koska se on niin paha bugi. Ai jaa. Ja siitä niin sun pitää jäädä jumiin. Joo, siis kolmosessa on se, että sun pitää tehdä valinnat oikein. Joo. Että sun pitää tehdä ne valinnat silleen, että kun siinä on, sä oot niinku mafian tyyppi, sä kostat niin käytännössä melkein sun kuolemasta. Joo, joo. Ja sit sulla on ne liittolaiset, jotka on sun messissä, mitkä auttaa sua jakaa sitä mafiaporukkaa. Joo, joo. Niin sun pitää tarkkaa aina valita silleen, että kenen apuun sä olet. Ja sun pitää ottaa tasapuolisesti niitä apuja. Niin. Esimerkiksi siinä on yksi tumma nainen, niin se suuttuu tosi helposti, jos sä et valitse sitä. Okay. Ja mulla suuttui se siinä ekan kerran, kun mä vedin, se suuttui niin pahasti, että mä yritin tappaa sen naisen. Ja sen jälkeen se bukas se peli. Okay. Mut siinä on mahdollisuus, mä oon kattonut videoita, että sun on mahdollisuus tappaa ne kaikki sun apurit. Joo. Ehkä se on vaan pakko aloittaa alusta, tai siihen joku korjauspätsi on olemassa tai jotain. Nämä on vähän tämmöisiä. Niin on. Hommasitko, kun oli plus-asiakkaana, niin Destiny 2? En ole vielä. Senhän saa ilmaiseksi. Sen saa ilmaiseksi, joo. Niin, mutta ei saa enää. Ei voi. Ei, se meni pois. Se oli hetken aikaa. Se oli se kuukauden, mikä oli se. Mua ärsytti, kun mä en saanut sitä. En mä ehtinyt sitä. Niin. Kun mä en sitä Destiny on niin paljon. En mäkään. Mä en sitä pelannut, niin. Black Ops 3 oli vissiin kans ilmaiseksi tullut. Joo. Kyllä se on aika hyvä toi, jos jaksaa raskia maksaa sen plussan itselleen, niin kyllä niistä aika kivoja, siitä saa kivoja pelejä. Niin, ja just silleen, että tavallaan sä et halua ostaa
ehkä jotain peliä tai se ei ole just siihen sun genreen, mistä sä tykkään. Mutta sitten jos sä saat se ilmaisiksi, testaat sitä, helvetti, tähän on hyvä niin. Peli, pelaat sitä ja heität pois sitten, jos se ei kiinnosta. Mutta enitenhän se ottaa, mikä ottaa päähän, kun on nyt ruvennut nykyään jakaa niin tosi niinku kalliita pelejä. Joo, joo. Niin sit se, että sä oot hommannut no ja sit saa ilmatteeksi. Mutta se voi olla, että siihen on mennyt vuosi tai niin kaksi, kun niin se tulee. Ihan kahdessa kuukaudessa. Niin. Oot just ostamassa ja sitten seuraavaan kuulee, ei vittu, tässä on jo ilmassa. Miksi mä maksoin tämän? No joo, joskus niillä on joku hyvä diili kyllä, niin kuin tämä Black Ops 3, joka on, onko se nyt 2 vuotta vanha peli, että et, mutta kyllä mä ymmärrän sen, että se voisi varmaan hituttaa, jos se tulisi aika äkkiä se peli. Niin. Hei, me ollaan vissiin aika pitkään tässä poristu. Kiitoksia jäbälle ihan sikana, että palautettiin tämä Mikan sohva takaisin tota, henkiin ja tota, toivottavasti oli mukava kuunnella. Tässä oli aika paljon kaikkea höpistiä ja turinointia, että tota, jos voi olla, että kaikkia ei kiinnostunut ihan kaikki jutut, mutta niin. Hei, tällaista oli tämä Mikan sohvalla tällä kertaa ja Tuomo Korhonen The Möykky oli vieraana. Kiitoksia Tuomolle ja me varmasti tehdään kaikenlaista, voi olla, että tehdään tässä pian jotain muuta yhdessä. Katsotaan. Hei, kiitoksia. Kiitos. Boom.